Ja hyvää iltaa, arvoisat matkustajat. Minä tässä perämiehenä, Martti Ylisakia. Ja toivottavasti tulette viihtymään seurassamme. Tuo haitari tunkki eikä tällaisella. Olis. Olisi on tekemään. Alusta. Niin kuin tuon takapäähän teki olisia. Tähän simmas. Joo. Ei oo Kittelä. Ei oo Kittelä, se on olisia. Tietä ja tietä. Kauan aikais kestää. Niin justiin. En tiedä, kuka on vinguttanut ton keskireijän. Ei tuotantoyhtiöllä niinku pulttikonetta ole se seuraava. Tää rätti vaimenteinen rengasavaan on kyllä hyvä, mutta... Niin no, niin kuin sanon, tää on kyllä hyvä. Mitä sitä turhaa? Mitä sitä turhaa? Näin ne ennen aivan vallan tehtiin. Joo, laske. Uutta miheliiniä. Jaa, mulla avaa sitä. Voisin kuvata välillä, jos satut. Ruuva. Kyllä. Mä haen kuivia puita tuohon ja mä teen valkia ja paan sinne sitten makkaroitakin, jotta... No joo, kyllä sellainenkin onnistuu. Ja joo. Pysyy sisällä. Joo, pysyy. Hyvä. Mennään klopuotetaan tälle. Aika hyvä. Tuo Olsion alusta on kyllä hyvä. No. Ei piditty kyseenalaistaa, kun mestari on tehnyt. Ettei tokikaan. Mä voin sanoa, että tiedätkö mitä? Tää pikkusen poka soi tää. Siis jumalauta, mikä pätkä. Se ei näyttänyt tältä, kuulkaa. Tiedätkö mitä? Ne kuule oikeesti tuloa najaa tää lujaa. Mä voin sitten sanoa, että tää oikeesti kato mennähän lujaa. Niin ketkä ne? No ne, jotka tää treenaa. Niin. Ei vittu, menkää kuule nyt niin Joo, jep. Jes, hyvä, tuo ääni hyvä. Nyt tuo on hyvä setti. Niin mä voin... Hei, meikö se Iltsa myyttiin sä? Tiedätkö se tuo, kato tuohon niinku, kato läpät? Sä lennät hevon vittuhun tuosta. Se ei tuu oikeesti hiljaa tuohon. Ja niin muuten tämäkin kyllä lentää. Että lentää ja toivottavasti kauas. ei oo hyvä pito jarrutuksessa. En tiedä miksei oo. Käppäriä mukaan. Onko niin? Kokeile. Auttaa vähän vitusti. Auttaa. Sillä me saadaan ero tuolle. Kato, ei tämä niinku... Mikä pätkä tämä on? Voidaan me koittaa apsin sulakekin ottaa pois. Hakkaako se siellä? Hakkaa joo. Otetaan sulake pois. Niin. Mene vähän demonstroin, että mennään tällä. Mä voin olla käppärimiehenä kyllä jos... Huudat. Hei, vaan. Mitä nyt? Miksi kun sitoo jarrulla niin... Joo, tästä katoo veto. Joo, selvä. Skoda. Sano vaan jos... Ei tarvitse mitään tehdä. Haetaan päivä. Kivalta tuntuu tuo hyppy niinku noinkin. Joo, apsi on. Onko... Minä se sulake on? No, heti tää. Kuinka paljon otetaan? Niin paljon kuin lähtee. Just. Niin, mutta ei mennyt porukka kyytis ota. Niin, no joo. Niin, mä just meinasinkin, että mä ajattelin, että ei oteta porukka kyytis. Kato, kyllä. Pää pois.
paljon lämpöisemmät nuo turvakengät, sieviläiset. Oh. Oh. Tuleeko tuota nyt videokuvaa? Tuota kannattaako mun ajaa kuitenkin koko ajan lujaa? Siis tulee sieltä joo, jo, mutta pidän nyt varmaan skoore kunnossa kuitenkin. Joo, joo, mä vaihdin naftaa. Tää tulee fiilistä kyllä, kun lyö kypärän päähän. Tulo heti. En oo ennen pitänyt tasautuskypärää päähän. Ei oo tullut mieleenkään pitää kypärää. Mä pistän vähän kelloa tästä kans päälle. Tuo harmi, kun navigaattori ei toimi vieläkään. On. On. Se on kyllä. Se on kyllä oikeesti vähän saa. Tää soittaa myöhemmin vaan autos. Kypärä pääs. Vaan autos, kypärä pääs, laita viesti. On mä valmis. Onko siellä valmis? Joo. Noniin. 5, 4, 3, 2, 1. Aja! Lähtö on huono. Oo. Ei menny vetari kumminkaan. Ei. Ja kiristyvää vasenta lykkää tämän jälkeen. Hyvin menee. Vähän piukan puoleista tämä. Paineita vähän herjaa, mutta anna mennä! Mihin kääntyy? En tiedä. Kohta se selviää. Joo, suoraan. Suoraan mennyt. Nyt täyttää vasemmalta yhtäkkiä. Mitä oli? 2.40. Vedä toinen perä. Mun mielestä siinä Martin videossa tuossa kierroksessa meni 2 minuuttia. No meni 40 sekkaa peräs. 3, 2, 1, aja! Tähänkin voi tulla lujempaa kyllä. Joo, voi. 10 sekkaa parani. Aika paljon. Aika paljon. Joo. Ja paljon paikkoja, mihinkä pääsee lujempaa. Joo, pääsee. Hä? Lähden heti perään lisää. Varmaan pannaan öljyä. Joo. Ei kai tuohon pomppuun niinku tuohon tulo niin ei tätä hypylle enää tarvitsisi situa. Kyllä sen uskaltaisi nyt jo tulla lujempaa vielä siihen. Tää polttaa aika hyvin öljyä tämä vehje. Joo. Hop. Okei. Mä haru edelleen. Koska Teron vuoro ajaa. Viisi, 4, 3, 2, 1, aja! Ei jumaa. Miten? No tulee, anna. Ohja, saa! Anna, umpaa sitä, niin se ottaa sen. No yhtään kokeilutta jarrujakaan ennemmin. Juu! Penkki on liian edessä. Joo. Ja nyt sitten luukku auki. Näihin hyppyihin. Aloita yhtään pois. Ei niin tarvinnut ottaa. Anna mennä vaan! Tiukenee loppu. Kirraava. Aukee hana. Vasempaan kääntyy. Jarrut on kyllä vittu on häjyt. Anna mennä vaan. Lappu auki. Tiukka. Auki! Anna! Hyvä potku. Tää oli se, mikä ei kääntynyt mihinkään, eikö? Ei kääntynyt! Anna mennä suoraan yli! Ei käynyt mihinkään, hana vaan! Täydet tyvylle! Ei käynyt mihinkään! Viime tinga jarrutus! Tiedä vielä. No mennä vielä vai!
olis paljon pitemmälle voinut viedä. Joo, niin on. Se huomaa kyytis paremmin. Paljon oli aikaa? 2.37! Paikalta lähtö, nyt tuli lentävä kierros. Ota hyppy täysillä taas, se oli hyvä. Joo, eikä, no anna mennä. Kyllä tuntuu hyvältä. Aika hyvin se ottaa. Joo, se kuitenkin. Kyllä se ottaa, ottaa vastaan hyvin. Ja sitten Svanta soittaa. Hyvin on vetoa, hyvä, nyt on hyvä veto päällä. Tää niinku virkistyy paljon tämä kone tästä. Viime tinkaan, vie! Ei uskalla enää! Ei olis voinut vielä! Anna mennä! Vittu! Hyvä! Hyvin syöttää! Anna auki, anna mennä! Vikakierros oli 227 lentävänä lähtönä. 227 lentävänä. Me ollaan puoli minuuttia F-ryhmäläistä perässä. Mitä tehdään? En tiedä mitä. Mä luulen, että... Mä luulen, että se ei tullut ihan järkyttävänä shokkina. En tiedä, tuo on käsittämätön, tuo kun tulee tuohon mutkaan. Niin. Tulee painaa jarrua. Niin. Tulee niinku, että miksi mä painan jarrua. Joo, kyllä. Ja arvaa mitä. Nyt mä ymmärrän karttunin merkityksen paljon paremmin. Mä sanoin, että vie, mä näin sen itse, että vie pystyy työntämään. Joo, mulla oli sama, kun mä istuin sun kyytis. Joo, vie. Ja sitten miksi sä menet jarrulle? Et mä haluan nähdä, kun tämä erikoismies saapuu, että koska siinä oikein mennään myöhään jarrulle. Joo. Se kato, sitten voi mennä aika myöhään. Mut kyllä tälle jotakin pitää tehdä. Tälle pitää saada vähän pyrkyä lisää. Pitää saada pyrkyä lisää. Tämä typerä pääs liian laimeen peli. Oh. 227 kierrosaika lentävänä. Mutta tuo jarruta liian aikaisin. Ei ymmärrä tätä, mä pysähtyy tämä vehje, mutta... Kylläkö sitten hetken hinkkaa, että no kaksi kierrosta, no on vasta ajettu. Kyllä me rupeaa muistamaan tuon. Mutta tuo hyppy on kiva. On. Miksi? Kun sen vetää läpät vaakaan, niin se lentää tuo auto. Mä voin sanoa, että tuu katsomaan sinne, kun vedetään se luukku auki, se hyppy siitä. Tämä on nimittäin ilmas koko paska siihen. Se sun pitää olla niinku uudestaan kuvaa, kun vedetään luukku auki, oikeasti kato se. Se on lennos. Se on hyvä. Yllättävän hyvin nielee niinku tuon alastulo. Ihan täydellinen se alastulo. Se on justiin optimoitu tälle. Kyllä tuo niinku Olsion takapää, niin en, mä siis turhaan mä epäilen miestä. Kittelät saa, ei niillä tee mitään. Mä oon Olsion takapäällä, siinä maailmalla. Oh. Mä sanoisin näin. Ja mä sanoisin justiin näin nyt. Oi. Onko erikoismiehi? Ja tuo. Se on Ilmari Keiju. No niin. Kato. Mitä aikoja tuonne on ajettu? On aivan sitten sama, mitä aikoja ajettu. Sano nyt jotain. Meillä on aika hyvä omasta mielestä. Tää on niinku... Onko se nyt? Tähän se tuli. 227. Aika terävä aika. Kunnitettava aika kyllä niinku 1.4. Mikäs mylly siellä on? Tää on 1540. No niin. Pirtalukko, avaamet. Siellä on 169 heppaa sinne jätettiin ja 183 väännöt. Joo, kyllä. Ja Matalamäki sanoi, että ei näissä ole ollut, kun jos on 170 heppaa, niin 170 väännöt. Mutta Volvon perä on siinä ja pikemmin kolmitien säärtävät alusta edes ja rallukorsan tukivarsilla ja Lampolan laatikot ja kaikki. Joo. Ja nyt on sanonut, että päivittää nuo kuituluukut. Niin justi, joo. Mm. Mä katsoin, että siinä oli kuitua. Nyt joo, ja lokasuojat ja kaikki niin kevenee. Nyt se on koko lailla luokkapainossa, se on 850 nyt. Ja mitä luokkaa tuolla ajetaan? F. Joo. Eli se on se F-ryhmä, sehän on niinku kansainvälisessä luokituksessa tipahtaneet autot, niin kuin se perustettiin silloin alkaa päälle. Joo, joo. Se on vähän niin kuin tuo meidän Skodakin. Sehän on Skoda, hän on huippuauto. Sehän menee tuo Skoda. Se menee oikeasti, kato jo. Sehän perustuu siihen, että sekin, jota nostan tuota persettä, niin siirtyy kaikki paino niin kuin etupyörille. Mm. Joo, kyllä. Siihen se niin kuin perustuu. Ja... Meillä oli se ongelma, että me jäädään lähtöön kaivamaan, kun siellä ei ole lukkoa laatikossa. Mä luulen, että me saataisiin puoli minuuttia ajasta pois. Melkein sanoisin, että melkein minuuttia ajasta pois.
Löytyykö sulla? No niin, se on oikein hyvin. Pemarin avaamia on. Hiesen mainittu ensimmäistä kertaa. Hiesen avaimella Starletti käymään. Oh. Ja omat koti on erikoismies. Erikoismies. Täytyy sanoa, että ralliautosta omat havaamme kotio ja sitten hiasen avaamilla käyntiin, niin sitä jo pitää vetää kättä vähän lipan puolen päälle siinä kohtaa. Että tuo ei enää näy vähän pyyhkäistä sitä puhtaammaksi. Sehän on niinku näitten iso lohko. Sitten seuraavat RS on ne kehuus. RS on risseli. Niin, moni kehuus sitä, mutta ei se pakko kuinkaan tähän. Ei. Erottuna. Se pillinkin paini tänne vähän isomman. Niin. Joo. Sehän suhaji, kun se oli ahdas. Mm. Sehän puhalti, kuuluu ääni. Nyt se ei enää puhalla sitä. Joo. Joo. Kappeen päälle ja meta ja... On peli. Nyt on mun renkaat. Ne on ihan paskat. Niille ei voisi edes ajaa. Onko niin? Ne on ihan paskat. Ei jumala. Mutta kyllä saatana soi, voi risti. Eikö? Ja nyt kato, kun se huomasi, rupesi löytyä jarrupaikan kohdalla. Joo, niin. Tämäkin tää niin päätyi. Löyty. Niin, rupesi natsaa ne jarrut. Oli, ja se tuli niin hienosti sinne sen jälkeen. Ja vasemmalla jalalla ajaa. Joo, kyllä, joo, siinä on täytyy niin saman lailla. Onko se nopeampi kuin skoora? Juha. Katsotaan renkaita. No ihan paskat nuo renkaat. Ei vittu. Tota niin. Kyllä meillä on meillä mahdollisuuksia Skodalla kyllä. Joo, on. Mä en tiedä minne se on, se loput puuttuvat minuutit kyllä. Tuli selväksi. Puuttuvat minuutit? Joo, puuttuvat minuutit. Että mistä löytyy? Joo, nyt tuli muuten selvis aika nopeasti tuossa kun mennään. Mä näytin Ilmari Keijolle se jarrutuspaikan tuon suoran päät, mihin nämä jarrutetaan. Tämä oli jo painamassa jarrua. Ja silti painoi vielä jalan. Joo, mutta tässä ei nyt ei painettu. Joo. Mä voin sanoa, että sinne minne me meinatahankin painaa jarrua, niin sitä tullaan vielä aika, se aivan mutkahan asti. Että niin voin sanoa. Tero, sun on ihan pakko mennä tuonne kyytiin. Siis ei ole siis kahtosan, mutta siis sun on ihan pakko. Tuo on niinku... Joku, jos ajattelee näitä hevosvoimia, mitä siinä niin kuin on. Paljon siinä oli 160? 169 ja 183 vääntä. Ei sinne kyllä äkkinäinen enempää ole laittamassa kuin mihin kohtaan. Joo. Kuinka hyppyri? Otettiin maltilla. Mä sanoisin, että kyllä me... Vähän pois. Oi, kyllä kannattaa ottaa pois. Ei tarvitse. Joo, tää ei tarvinnut ottaa pois. Ei uskoisin, mutta se kiipiää vaikka kovaa tuo siihen. Tuus katsoa niitä renkaita. Joo, kuvaa ne. Jos mennään uralta pois, niin nyt mä ymmärrän, siellä ei oo pituutta. Uras pitää kyllä. Ei oo piikkejä. Se heti rupii aika aivamahan saman tien. Aika tohtori on. Voin sanoa, että on kyllä kiva katsoa, kun työntää menemään. Ei. No niin. Ei tarvitse kylmiltään sen lähteä. Kyllä tulkaa autolla sinne kyllä koittamaan. Mäkin ajattelin sen. Ensimmäinen rinki kun mentiin, niin mä ajattelin, että joo, ei siinä mitään. Se otti sehän puoli lämmintä. Sitten kun tullaan tuosta, joo, selvä, me ei mitään. Tämä on niin kuin vauhtia sitten vähän. Joo, että mä ajattelin, että jaa, tämä on niin kuin, että kyllä tässä nyt niin kuin jollakin lailla. Sitten kun rupeaa toisen saa sieltä hypyltä ja tullaan ja painetaan johonkin, niin se oli siistiä tuossa. Kun... Tuonnekin. Me vähän arasteltiin, tultiin kyllä, että teidät ollaan Skodalla tuokin pätkä tuosta olevan. Voi olla, joo.
Oli, niin kuin, oli arkuutta huomattavissa, mutta tässä ei ollut niin arkuutta enää huomattavissa kyllä tässä kohtaa. On kysyttävä. Tosi niin. Tässä globinaa ei ollut tuossa Starletissa. Täytyy sanoa, että aivan niin kuin saan pieni kärpäni niin tuossa vähän purassu, että... Oi vitsi tuo on niin. Miksi mä tuota ruvennut harrastamaan? Vitsi. Oho. Tuossa vaan vitsi sana tyhmältä, kun yrittää välttää kiroilua. Voi vistus, että se kuulostaa tyhmältä. Tuon se tulo, työntää tuon kuin miehet, saatana. Tähän näin. On parkipojat tässä näin. Hetkinen, ne sun avaamme tarvitsis. Sori. Voi vittu. Ei, tiiäksä, mä en huomannut ollenkaan. Se pitää sillä tavalla kääntää. Ne pojat lähti jo tohonkin. Erikoismies, Martilta oli jäänyt avaame kotiin tuosta Starletista, niin tuo pantiin sitten Teron kassakaapin avaamella käyntiin. Pitää antaa palaute tuosta Olsiolle tuosta simmauksesta. Tuossa on vähän niin kuin jotakin, mutta se varmaan kuuluu, se pinta on vähän, kato. Saa sidottua paremmin tiehen. Se on täällä. Ja sieltä sitten tämä. Tää on kyllä Toyotan avaimen näköinen tää Teron kassakaapin avain. Nyt on päävirta vissiin pois. Joo, ei mene. Nyt. Se vaan kannattaa pitää tehdä tätä. Tässä vanhat Toyotakin piti runkata tuolla. Vai sanotaanko tähän kohtaan, että... Ja hyvää iltaa, arvoisat matkustajat. Tässä teille esittäytyvät erikoismiehet Pohjanmaalta. No niin. Onko se kiinni vei? Tämä oli se oleks. Tämä on aika jyrkkä kuttain. Kaksi nolla kolme. 227 oli tällä lentävä. 203. Missä meillä on oikein puoli minuuttia? Aika myöhäiselle sen sopii jättää sen järven tuonne. Ja silti ei tule vielä kiire. Joo. Mutta kun voisi luottaa renkaisiin, mutta kun ei voi luottaa renkaisiin, niin... Kuvaa vähän kaverin ajokenkiä. Kato, millä työtään. Millä sun kilo? Joo, kato, sievin kengät, turvakengät on vähän liian isot. Niin. Kato, aidot pohjalaiset villasukat, ne tulee tarpeeksi pehmoinen ajotuntuma. Ja kyllä tohtori on päästämään. On kyllä. 50 äijä. Oot ylisakia. Nyt mä ymmärrän senkin, kun ne aina höpöttää noista ralleissa nämä aura-autoja hommat ja nuo. Kyllä jumalauta, kun tonne uraan menee, niin eihän sieltä Juu. lisää pykälää. Lisää. Kyllä muuten nimeä pykälää tuo loota. Ja kyllä muuten ottaa lampulauttaa vastahan aika hyvin pykälää. Se toimii noin hyvin tuon. Alusta.
Eli tuolla alusta on hierottu siitä. Alusta on hierottu. Jos nyt vähän saa kehua tota Skodaakin, niin sillä tullaan tuo hyppyrille kaasupohja. Joo, mutta mikä on niinku sitten se nopeus? No niin, 203 kellotit tuohon ja meillä tota niin. No ei se oo kuin 35 sekkaa tässä. 203. Oon tosi tyytyväinen noilla renkailla kyllä. Joo, kyllä. Oon tosi tyytyväinen. Joo, uskon sen. Mennykkö me pidään Skodalla? Häh? Joo. Mitä se me nyt tehdään? Menkää, menkää ajaa. Siellä on bensa vähin. Onko sulla bensaa myydä meille? Joku nappaa. Kypärä päähän sitten. Menkää kahden, mä en vittu tulla takapenkille. Ei todellakaan. Kyllä Tero tykkäs. Kyllä varmasti tykkäs. Se sä ihan olisi uskonut. Ei varmasti. Ei sitä niinku, ei sitä. Kyllä turhaan katsoa YouTubesta nuota. Ei. Ei kannata kattua. Ei. Tää on piikkipyörätallo. Tää on piikkipyörätallo. No niin. Ja ihan puoli OK. Tää on vähän niinku V-auto lajasti. Joo, niin on. Te ei vedä kääntyä vai mihinkään. Ei kauhean. Niin. Huonot on pyörät. Hyvät on jarrut. On. Ota ykkönen vaan, ottaa. Se pitää laittaa vai? Joo. Se on synkro huono. Anna mennä sitten läppävaakaan. Joo, ihan varmasti. Joo. Se ottaa sen kyllä. Jes! Ei vittu! Hei, tuo on hyvä tyyli muuten! Joo, pikkuinen, pitki vaan! Kyllä! Taurit menee! Meneekö? Vai, menee, menee! Nyt on oikein kolmosen paikkaa, sitten saa olla... On! Vitsi. Tää on huippuauto! On oikeasti kuule peli! On ylikylien peli tämä, on! Ylikylän laite! Oh. Koska jarrutetaan? Ei omasta päästä saa painaa! Tulee on hyvä aika! Tulee! Voi vittu! Ei vittu, onko mä huippu? Nyt on! Oi vitsi! Hiluksi tänne! Naru kiinni! Naru kiinni! Naru kiinni! Tielle! Tulo muuten hiluksillakin varmaan tämä. Tulo. Tulo aivan heittämällä. Joo. Siinä on kiristyvä oikee tämä. Ja loppuu kädet. Kiristyvä oikee oli ja loppuu kädet. Ei se penkka pitää. Aika paljon koitettiin tuota penkan pitua meinaan tuolla. Hyvin kyllä työntää tuolla. Menisin enemmän painaa jarrua niinku tuossa, että tiedätkö, että nyt tota niin tähän tätä ei oo kyllä. Tällä ei pääse näin lujaan, mutta kyllä sitä piru pääsee. Meillä on bensaa vielä hyvin, että kyllä me otetaan varmaan rinki vielä. Joo. Joo. Mä mennään kas kellottaa. Pitää saada lentävä aika. Pääseekö tuolla sun? Joo, puolitoista. Joo. Reippokaa sanon mitä. Joo, nypin vain. Vauhdilla. Tuon lisää nyppyä. Vedä. Hyvä, ettei me tuolla ruvettu yrittää tuolla 4A-felas sieltä pois. On näis oltu, kato näin! Se oli siitä suoraan, kato kyyttiin. Ei aikaalta. Nyppi täys! Anna mennä! Ai vittu! Onks ennen menen etuva tuossa ajanukkaan? En! Hyvä!
Onko se joku veikkauksen uusi pelimuoto? On! Anahdak, no kestää! Tää menee täpät! Meneekö? Vakko! Mene! Yes. Meneekö nyppi täys? Mene täys! Kolmosella täys! Yes! On vetua! Yes. On vetua! On! Tässä on sitten vetua! Ja siitä! Oi vitsi! Hyvin käänty! Ai ristus, kun kääntykää, nuo penkat on hyvät! On ne kuule enkeleitä! On kuule ku enkeleitä nuo penkat! Koska hypätään jarrulle? Anna mennä vielä vain! Siitä! Vittu! Oi, ei voi myöhäisemmälle jättää enää! Ei vitus voi! Onko nää yksi nelonen? On! Paljon veikkaan aika? 9 sekkaa pois siitä. Meidän ajasta? Niin. Mä sanoisin, että 10. 10 on oikein. 2 minuuttia 17 sekuntia. Joo! Pappa rokkaa! Napsas justiin. Joo. Mutta ei, myöhemmäksi ei voi enää ja ei voi jättää. Martin aika. Meillä oli 2:27. Joo. Martti katsoi sitä rupesi, että onko tämä mukaan 1/4. Mä oon sanonut, että herkkä on tuo 1/4. Taitaa olla muuten se joku tuontiauto. 14 sekuntia samalla kuskilla. Starletti on skoodaa nopeampi. Joo, samalla kuskilla. 14 sekuntia on Starletti skoodaa nopeampi. Niin. Että on peli. 5 sekkaa per kilometri. Niin. Aivan, onko tää 3 kilsaa täällä? Joo. Se kuulosti tuon paljon pahemmalta, älä osis sanoa sitä noin. Nyt ois makkaran puolta. Joo. Uusi auto, perkele sulle. Tää on meidän lemmikki ollut 10 vuotta jo. Niin on! Ei mitään painehiakoa. Jännittääkö? Ei. Jää kattaa takki pois, niin saa hyö paremmin kiinni. Joo, ota takki pois. Kassakaapin avain. Hyvä. Vanha pakettiautomoottori. Antaa hyvää, kyllä. Mä luulen, että Eetulla on hyvä viilis, kun se tulee tuohon. Mä luulen kanssa. Joo. Se nimittäin on siistiä hommaa tuo. Se on justiin niinku, ei siellä pelätä tarvinnut, mutta pitu hauskaa. Ei tarvinnut pelätä, mutta näki kyllä, että on tohtori pistämään. On sitten tohtori ja antoi kyllä sitten... Antoi skooralle kyllä oikeasti niin tultihin kyllä. Niin skooras varmaan pelottaa kyllä enemmän, se on ihan siis, niin kuin... Vaikka kuinka paljon enemmän pelottaa siihen. Tiedätkö, kun itse kiersi ton radan tuosta, toki nyt ei tiedäkään koko rataa, mutta kuitenkin joka tapauksessa katso, se tuli aika monen paikkaan. Me nosteltiin ja se tuli kato urku auki siihen. Mutta sillä lailla täytyy kyllä hattu päästä nostaa kyllä mielelle siinä kohtaa, että kyllä se... Meni sitten tuolla Starletilla tuonne työntämähän, niin hetken saisi kuitenkin pyöriä tosiaan, että saadaan päästään samoille niin kuin ajoille. Ja silti voi jäädä 5 minuuttia silti, joka tapauksessa. Tai niin kuin 5 sekuntia voi jäädä silti ajasta. Niin, riittääkö 5 sekuntia? No niin, niin kuin, mutta tarkoitan, että kun olisi treenannut. Nyt tulee. Aika.
olisi käynyt mielessäkään, että se voi ihan ollut jo. Ei pienimmässä mielessä. Ei vittu. Ei joo. Eikö hieno aihe? Aivan pelaa. Ei, että mä näytän videolta lainkaan tältä. Oot kova työntämähän. Vittu. Voi saakeli. Sä tykkäsit. Joo. Mitä? On sitten ristus. En lähde koittamaan itse, että mä pystynkö. En lähde. Eikö kannattanut mennä kyyttiin? Kyllä kannatti, joo. Kannatti jo. Liikkuu, siis mitä? Millä silmällä katsot YouTube-videota nyt, kun ajetaan rallia? En mä tiedä. Mutta kun ei se oikein vastaa se videokattelu. Ei se oikein tiedä vastaa. Tämä kato, kun mulla oli polkimia täällä kans itsellä, sitten huomasin tuossa yhdessä kohtaa. Mulla rupes olemahan tässä. Tuo voi olla jonkin verran tuo tulipelli sisäs tältä puolelta. Kato jarrua, vähän painettiin. Aina. Kertaan mä ei vielä hävitty, mutta nyt hävittiin. Nyt hävittiin. Jotakin pitää tehdä. Onko täällä nyt päikkeerit tallella? Kyllä nyt tempun vähän kiirusta pitää nyt. Ja vähän pitää kiirettä nyt. Mä ottaisin kyllä työkaluja jo käteen. Ei tarvitse auttaa. Ei vaan yksinään joudu tekemään kaikki nämä hommat. Pitääkö vähän kääntää tuon? Vähän pitää kääntää. Joo. Se yrittää sinne pökkiä, kato. 20 senttiä pitempi liina olisi pitänyt olla. Joo. Tiedätkö sä kuinka meidän käy? No, kyllä, joo, kyllä Juha jo kertoo. Kun jatko vähän sitten vielä. Mitä niin minkä takia lähdette sitten niinku sinne kurmoittamaan sitä? Ideahan on semmonen, että ensi viikonloppuna on Sotkas. Juhalla ja Marttelyksen Markuksella pieni skapa. Joo. Ja me ei olla ikinä hävitty tuolla Skodalla. Tää oli eka kerta. Kun te hävitte mulle? Niin. Okei. Niin päätös kato ikinä kellekään. Niin. Kato, juu. Tää oli ensimmäinen kerta. Joo. Niin. Sitten. Seinäjolla toimii sellainen yritys kuin AJ-tekki. Pakko sinne lisää voimaa saada. Lisää voimaa? Niin. Ja ainahan tehdään ensin penkitys. Sitten tehdään ne viritykset ja penkitetään. Joo, herättä, mikä on tilanne. Niin, joo. No sehän levisi siihen penkki. Mitä? Jakaremmin poikki. Oikeasti. Joo. Ei joo, totta. No kumman kuin se mennyt siellä, kun me menettiin sinne. Hei, älä. Mä sanon. Me ajettiin sinne, kaikki on ok. Joo, mutta se on siinä kautta, kun minä olen vain hiljaa ja arvokkaasti. Joo, siitä se, niin. Se on muuten siinä. Heitäpä nyt kuule settiin, että mitä on kuule niin elämänsä aikana muuta tehnyt kuin ajanut rallia? Mitä on se muuta? Niin, sä oot ajanut rallia ja jokkista ja sä oot tehnyt rengaskauppaa ja... Joo. No se niin... Kirvesmies ja muureri on ajanut niinku ammatti, mihin mä itteni lukenut. Ja on kulkenut vähän Helsingissä rakennuksilla hommissa. Ja... Kun muksut oli pieniä, 9-luvulta on 95, 96, 98 muksuja sieltä, niin ei sitten se viikkokunta homma oikein enää niin kuin sitten leiville. Ymmärrän kyllä täysin. Niin 2000 sitten aloitin semmoisen pienen yrityksen, rupesin myymään vähän renkaita. Joo. Ja sitä sitten tehtiin parikymmentä vuotta ja se kasvoi käkkiä sitten se rengashomma siitä. Ja ei se niin kuin se autoharrastus, isävainaa osti mulle joskus
Täällä oli joku semmonen kuule, mikähän se oli kuule, kun Simitse oli tuota 80-luvulla näitä karttikiautoja teki niitä. Se oli joku englantilainen kaveri. Oho. Teki karttikiautoja. Ja ammattikoulussa tehtiin niitä, ne oli jotakin mevirunkoja muistaakseni. Okei. Okay. Mevirunkoja. Isä osti mulle kanssa semmosen mikroauto ja se oli kaikkien vanha. Kaikilla oli uudet. Se oli kaikkien muiden vanha se mikroauto. Ja se oli vähän niinku ajettu kantarellien yhteyden ja se oli niinku vähän näin ja näin. Ja renkaat oli ihan paskat. Ja... Joo. Niin tuota, mä olin silloin muistaakseni 11 tai 12. Okei. Okay. Ja olisikohan silloin ollut joku ikäsarja muistaakseni 13. Niin mä ajoin sitten niitten kanssa siellä vähän kun ne kävi reenaamassa harjoittelemassa. Mä kävin sitten kokeilemassa sitten isän kanssa siellä. Niin, niin. Mähän pesin ne kaikki. Älä? Joo, silleen. Aina katsoin, että mikä tää on tää jätkä. Ja tuota niin. Sitten ne katsoivat, mitkä renkaat mulla on, niin se renkaista näkyy melkein hurstit. Ja... ja, no ei mitään, sitten tota, niin siinä vähän sovittiin se semmoinen juttu, että mä pääsin sitten ajamaan oikein kisoihin. Ja että hommataan vähän renkaita ja systeemiä siihen. Ja... Joo. No sitten tuota, niin pääsin koulusta kotiin joskus sitten siinä keväällä. Ja niin teki mieli lujaa päästä ajamaan, niin kaverin kanssa lykättiin se mikroauto käyntiin ja päästettiin Aronkylässä sitten kauppatietä. Iskää vastahan, kun se tuli tuota niin hiasella. Niin aivan. Se harrastus oli siinä. Oliko näin raaka? Joo, se oli niin raaka. Ja siinä sitten vähän jollakin pikkuporukalla harrastettiin sitä kestävyysajoa 90-luvun lopulla. Joo, kyllä. Oli semmoista, ajettiin 6 tuntia. Joo. Mutta sitten sekin karkasi se homma jotenkin käsistä ja me lopetettiin sitten se. Niin, olikohan se 2002, kun mä joon ensimmäisen jokkiskisan ja sitten 2003, niin no mulle tuli kans silloin johonkin autokaupassa tuli sitten joku eskorttivaihdus ja joo. Siitä vähän fiksattiin laittiin ja mentiin sillä ralliin ja no eihän sitten mitään tullut, se oli tuota niin heti pihalla saman tien ja yritettiin saman tien maailmestariksi ja tuota niin siitä tapahtuu sitten muutaman kerran. Ja aha, joo. Sitten tuota, niin, siinä oli sitten joku muukin auto sitten välissä. Ja sitten tämä auto ostin tuota, niin 2004 vuonna. Oho. Ja joo, tämä on tuota, niin, 2001 valmistunut tuo Kivilahden Tomi Kauhan on se tehnyt. Joo. Ja Holman Pertti istui sillä kyytissä. Ja ne ajoi täällä. Joo, se, tämän, niin, joo, tietenkin sitten. Ja joo. Sitten ne myi sen Ouluun. Ja 2004 vuonna sitten P-junnuus, mä nykäsin pihalle ja entisen eskortin kesällä, niin oli pakko sitä hakea auto, niin mä hain tämän. Okei. Okay. Ja tämä on oikeesti niin kuin, tässä on niin kuin vain natsahtanut kaikki paikalliset niin kuin palikat, että jos sanotaan, että sama mies tekee 2 eri koria, niin on kummatkin erilaiset. Joo. Ei tule millään, kun tämä on niin paljon muutoksia joudutaan tekemään, että eihän tässä ole 70-luvun eskortista mitään muuta kuin tämä kori. Niin, kyllä, kyllä. Ja hammastanko. Joo. Ja moottori on jostakin Ransiitista. Joo, kyllä. KHC2. Niin. Mutta sitä, niin kuin sitä korista, kun jäi sanomatta, niin se, että kun tämmöinen kori tehdään, niin tässä autossa vain natsaa kaikki kohdallensa niin kuin siis sen korin keskipiste. Okei. Okay. Eli sen korin keskipiste pitäisi niin kuin se paino, että jos tuosta nostetaan niin vaikka rukilla ylhäällä, niin se ei saa olla tuossa kohtaa. Joo. Mitä enemmän se on tähän taakemmalle, sitä parempi se on. Ja sitä vaikeampi on saada taas etupää tehtyä, se kääntää. Harmi kun näitä hyviä juttuja pitää leikata. Niin, mulla oli koikkilöitä mukana. Niin. Koikkilöitä mukana meni sinne, se vähän hella savuutti. Oli vähän tiedäkö eron kyntähellä, kato mentiin. Ja, ja minä vedän sinne avesiksella. Mä sanoin, onko kotona? Se oli tuulista aurin. Niin. No, mä ajattelin, mä tuun käymässä. Niin. Sano, no mitä sulla on mielessä? Mä ajattelin, mä tuun käymässä. Mä puhun autokaupasta mitään. Älä! Niin, minä tuun käymässä ja mä menin sinne. Ja mä ajattelin, mulla olisi tuossa tommonen Avensis. Ja sijoit 7900 autoliikkeen hintalappu siihen. Niin. Ja ei mitään, sitten sinne hetken aikaa väännettiin, niin mä sitten sanoin, että anna sulle, tota, niin, hänen pitäisi olla 5000 väliä. 5000? Joo, mä ajattelin, ei hyvänä aika. Että
Mitä sä teet tuolla ralliautolla tuossa noin, että se ei mitään muuta kuin pilaa sun nyt sun parisuhteen. Että sun emäntä tykkää Toyotasta, että nyt se eskortti pois, sulla on ollut 9 vuotta jo. Joo. Että, ja se oli mulla viimetteeksi silloin 9 vuotta, että nyt pannaan se pois ja tuota niin tuossa on sulla auto ja no emäntä kävi siellä autolla ajamassa. Joo, sehän tykkäs kuin hullu puudosta. Ajattelitko jollakin pienellä Jariksella, teekö siellä? Niin sehän oli niinku saman tien kato myyty ja... Ja joo, saata... Tarkaus paljon mulla rahaa taskussa. Hompsan, tiiäks sä näin? Se mulla oli kattonut sitä paljon mulla siellä on. Niin, varasin sen mukaan, tiiäks sä rupeen sieltä näin ottamaan. Ja katsotaan paljon tässä on. Mm. Sitten mä laskin ne. Näin, että näin sitten, mut 50. Tuon verran pitää ottaa bensaa. Sitten, että näin, että... No kysy paljon siinä on. No laske sä. Joo. No se otti ne rahat käteen. Se oli sillä kädessä, joo, ne rahat. Niin, sitten se laskee ne rahat ja sanoo, tässä on tonni. Mä otan, no niin, kyllä siinä on ihan tarpeeksi. Siinä on nyt sulla ja se on, että no miten, mitä, no sitten se oli raha kädessä, että mitä hän nyt tällä tekee. Ja mä otan, ei kun se on sun raha ja vie emäntä komiasti syömähän ja viikonloppuna kylpylähän ja teillä on avesti siinä, millä menette. Ja saatte parisuhteen kukoistamaan. Joo, ja minä vien tuon romun täällä pois. No mutta kun ei sitä ole katsastu moneen vuoteen ja se ei ole kuule 2 vuotta ollut käynnissä. No ei se mitään, minä saan sen käyntiin kyllä. Niin juu, kyllä varmaan. Joo, ja tuota, sanon, mutta kun ei sillä voi ajaa, mä oon mulla täällä koekkilivet. Panin koekkilivet näin. Niin sä panit tähän koekkilivet? Koekkilivet siihen, se on kilvissä oleva auto. Niin kyllä, kyllä, totta kai. Niin. Ja kun verot on kunnossa, ettei ole veroja maksamatta, niin koekkilivet kiinni ja uutta bensaa tankkiin. Ja ei se meillä lähteä käyntiin millään, mä olen liina kiinni ja vedettiin, se lähti käyntiin ja... Audience. Niin, haettiin poika kotiin. No vitsi. Ja siinä on kuule sitten katto on sitten huono kunnossa. Tähän pitää katto vaihtaa, mutta tässä on niin legendaarista tässä katossa. Katso nyt tätä näin. Joo. Mä en ole kertaakaan sitä vaihtanut. Joo. Mä tiedätkö miksi tässä on näin paljon? Mä oon kerran sanonut katolleensa. Niin, yhden kerran vain. Joo. Ja kun kaikki luulee, että mä oon tämän kaatanut monta kertaa, mutta yhden kerran on tämä vain kaatanut. Joo. Ja kyljelleen se tietysti on mennyt. Tietysti. Mutta niin kuin, se homma on jatkunut kato siitä. Joo, totta kai. Ei mitään, että se on täyskaatanut. Niin tiedätkö, miksi tää on näin paljon pakkeita? No. Mä veikkaan, että voiton juhlat. Kyllä! Juhlat. Onko näin? Ei, ei nyt, Tero, sä luulet, että mä hyppään katolle. Ei, minä en hyppää katolle. Kato, tää tulee vettäkin välistä. Niin, kato, kun minä ajan maaliin ja mä tiedän, että... Ei, nyt sen niin, mä otan nyrkiä ja mä vedän tuonne kattoon, että yes, yes, yes! Tiedäksä kuule, jos nyt tästä pantaas tästä tilanteesta mut istumahan tuonne ja sanon sä vedät nyt tuonne, niin kato sinne kattoon. Kato. Kaariputkiin. Ei kato Juho. Niin. En uskotaan sen lyödä siitä. Ei todella. Taino on osunut sinne väliin. Oi Ristus. Siinä on käsijarrukahvas. Jotakin tekstiä. Joo, siitä. Vedetään vehkeen kulmaan. Joo, tässä lukoo, tästä vedetään vehkeen kulmaan. On hyvä teksti. On. On hyvä teksti. Joo. Se oli tämän auton tarina, mutta sulla on ollut useita. Kerropa montako kilpa-autoa sulla on ollut. No niin lasketaanko kaikki? Lasketaan kaikki kilpa-autoa. Mä en voi sanoa, kun mä en tiedä itsekään. 50 ei riitä. Ei riitä. Niin mä vähän veikkasin, ei että 50 ei taida 500 varmaan paljon sulla on ollut. Ja kun se on ollut vähän semmoinen kauppiasvuonna aina, että on ollut monta kertaa semmoinen hyvä auto, niin kuin minkä on tiennyt, että on hyvillä palikoilla, hyvillä myrkyillä, tiedätkö, että on kaikki, on öhölärit ja on koneet ja on laatikot ja on jarrut ja on kaikki, koppa ja kaikki ihan timmissä. Niin. Ja sitten se on tuota niin, vähän huonommalla kaverilla kato, joka ei sillä mennyt yhtään mihinkään. Se on vähän niin kuin sama, tiedätkö, jos sulla on kova ravihevonen ja se on huono stallis. Joo. Sen arvo on näin. Joo. Sitten se nostaa sieltä joku toinen ja panee sen taas kuntoon ja antaa sille, tiedätkö, voita ja makkaraa ja kananmunia ja juoksua, tiedätkö, lujaa. Niin taas se hinta on ylhäällä. Joo, kyllä näin se on. Mutta se on vain se mies, joka sen valmentaa. Se on vähän niin kuin kilpa-autojen valmentaja. Hyvä vaan. Voi sanoa näinkin, joo. Joo. Kato, kun täällä on kumminkin hevosia tää konepelin alla, niin ne on niin. Kyllä. Hevosmies siinä mielessä.
Vai Taunuksen moottorilla se on? Ransiitin. Ransiitin, niin. Se on Ransiitin. Joo, tää on Ransiitin. Joo. Ja nimenomaan Risuransiitin. Aha. Tiedätkö sä, mikä on Risuransiitin? No kerroppa. Miksi tulee Ransiitille Risun nimi? En tiedä, kyllä mä tein kuin Possuransiitin. No mutta nyt kun sä ajat tuolla maaseudulla, aina se menet vähän näin ja jos sä vähänkin katsoit jokin risukkoa näin, niin aina on se joku Ransiitin johonkin. Niin, on niitä vanhoja Ransiitin. Joo, kyllä. Risuransiitista, joo, kyllä. Niin. Onko sä itse moottoreita tehnyt? No, en nyt sillä varsinaisesti itse tee moottoreita, että tuohon tuo Lindholmin Pekka, mikä on moottorit väsännyt. Ja joo. Kyllä niin kuin se muu hiposteleminen on sillä tavalla jäänyt mulle, että... Joo. No sä nyt innostut sitten rallista uudestaan, se meni jollakin, sä oot nyt toisena luokassa tällä hetkellä niin kuin tuloksia. Joo, ja tuota, vähän on istunut kartturin tästä nyt jonkun verran. Oo, nyt ollaan isolla tiellä. Joo, nyt ollaan isolla tiellä, mutta nyt niin kuin se lähti, niin kuin se, nyt ollaan oikeasti isolla tiellä. Joo. Mutta tuota... No, tässä on, täytyy välihin sanoa, että näistä kartturihommista täytyy sanoa, että siitä varmahan aika moni on kyllä kuullut niitä pätkiä ja siitä on TikTokiin laitettu joo, juttuja. Joo, niin, ja... on sitä mun ääntä vissiin laajattu aika paljon, että mä en edes tiedäkään, minkä verran sitä on lainattu, mutta tuota... Sitä on, siitä sä oot niinku tunnettu, nyt tulee vähän niinku kasvot. Äänille kasvot, joo. Joo, saadaan äänille kyllä. Kasvot. Ja senkin haluan niinku sanoa, että mä oon nyt ajanut rallia, istunut kyytissä ja nyt ajan uudelleen. Jokaisen pitäisi tehdä samalla tavalla ne stepit. Ajaa, hyppää kartturiksi ja ajaa uudelleen. Silloin sulle tulee sitä tiesilmää, sä pystyt näkemään sen joo. Tavallaan. Nyt kun mä ajan, niin mä pystyn näkemään sen tien niin kuin eri tavalla. Mä katson sitä niin kuin kartturi. Eli nyt kun mä oon istunut kartturina, niin mun tehtävänä on siinä lukijasta tietä, mihinkä se lähtee nypyltä, mihinkä puut ohjaa. Kyllä. Ja mihinkä nypyt kääntää ja mennäänkö nyppy täys vai nostetaanko? Joo, kyllä. Yleensä ei nostella, joo. Nyt kun mä istun kartturina ja kun mä tunnen sitä kaveria vähän, että minkämoinen se on, ja mä näen sen kintahat, minkämoiset rasat sillä on kädessä, pystyykö tämä mies yhtään mihinkään. Mä oon ollut oikeastikin niin kuin, monta kertaa mulla kysytään, että sä et varmaan pelkää ollenkaan. Niin kyllä mä pelkään. Tiedätkö, kun menee jonkun kyytiin? Aivan sama tekstissä, meet jonkun M:n kyytti ja sä ajaa, teeksä varoilla, pelkää. Joo, kyllä. Niin teeksä kuule, mä olin kerrankin yhden kyytissä, en nyt vitti tässä nimiä sanoa, niin käytiin vähän niinku reenaamassa ja sitten sinä olet puhe, että lähdetään niinku ralliin. Joo. Niin kato, kun se ajoo, kato näin, sittenkin näin, kato, ja kattoo vielä mun päälle ja sekas vaihdekeppiä ja kaikkia vlogimia yhtä aikaa ja tuta ja kato kädet siinä. Ja, niin tuota, sitten se kysyy, mentikö hyvin. Mä antan, kyllä joo, kyllä sä kova jätkä oot vetää, mutta mulla taitaa olla kuule vähän muuta tekemistä. Että... Niin en lähtenyt sen kaverin kyyttiin. Joo. En halun lähteä. Joo. Jos on oikeasti vetomies, mikä oikeasti vetää, ja eikä pulttu tutaja, tei nilikka väpäjä, niin Hiipakan Joni on vienyt mua Pemarilla sellaista kyytiä, että niin kuin, siellä on oikeasti vetomies. 400 heppaa ja sen auton alusta toimii ja... Ja jos mä sanon, että nyppy täys, niin se ei väpäjä nilikka. Mutta se niin kuin, että mä haluan kertoa sillä sitä, että kun on oikeasti vetomies ja vetää kovaa ja se auto on hallinnassa, niin mäkin sytyn ja mä pyydän sitä tietä. Joo, kyllä. Hanaa ja pysyy ja sitten, enkä mä ajata ketään puskahan, enkä ketään väkisi pihalle. Mä sanon, jos mä näen, että se on tiukka, niin mä sanon, että se on tiukempi. Joo. Yleensä jos katsotaan inkaaria, niin pitää paikkaansa, jos mä sanon, että se on tiukempi. Joo, joo. Että hyvin vähän tulee sellaisia, tietysti joskus tulee semmoinen joku harhaveto, että joku, mutta niitä on tosi vähän, mutta niin kuin sitä, että kun on oikeasti mies, mikä vetää, niin siinä oikein syttyy. Joo. Ja sitä tulee sitä tekstiä ja tulee ja pystyy lukemaan sen tien ja itsekin on niin kuin se tatsi siinä päällä. Totta kai. Ja siitä syntyy tällaisia ääniä TikTokin niin, käytettävästi. Niin, että sitten kato, kun mä nautin siitä ja kun se Hiipakan Joni, kun se veti maaliin, niin kato, kun olet ihan varma, että kukaan ei tule kovempaa. Kyllä. Niin se tulee, että niin mä kysyn, kuka tuli toiseksi. Sä et usko, kun mä nautin siihen.
Tuliksä jo? Täällä olis taas paperia! Katso ne oikeasti! Minkähän voinen aika tuli? Niin ihme, jos joku tulo lujempaa. Mä kysyn, kuka tuli toiseksi. Tietenkin. Niin, kun oot varma. Kun oot sata varma niin. Siitä. Ja sitten, tuliko sitä kukaan kovempaa? Ei. Ei varmasti ei, tullut. Ei tullut, ei tullut, ei tullut ainakaan sillä pätkällä silloin. Että sillä pätkällä tuli silloin pohjat. Joo. Joo, ja sä tunnistit sen kyllä. Itsekin kun oot ollut ajanut ja tiedät, että kun on joku paikka hyvin. Kyllä, kyllä. Ja ajetaan ja työnnetään hyvin, niin sä oot ihan sata varmana voi sanoa siinä maaliin. Joo, ja just sitä kun vertähän pimeeseen, siis ennalta tutustumattomaan reittiin, niin se on oikeasti vetomiesten hommaa. Mutta siis mä, se on vain sitä totuutta. Mä nautin oikeasti tekemisestä. Joo. Ja siitähän mä sen nimen on saanutkin sen ylisakia, että kuinka voi tuosta nauttia. Oletko sä vähän siellä hiasekauppaa kysynyt tehdä ja tuolla saat omaakin vähän niinku silloin. Oliko sä ajamassa silloin, kun sä sitä hiasekauppaa? Joka täytyy sanoa, että on vetomies. Onko sulla muuten se hiase vielä? On, on. Onko se vielä myynnissä? Ei oo myynnissä. Ostiko lähtikalaa sitä? Ei ottanut. Mä, älä myynnin, osta myy se mulle. Ja sitten vastata tästä näin. Joka kato, kun se hiase on vähän semmonen lentävä legenda, kun tuota niin... Ja kun olen rakennuksella kulkenut hommissa, aina olin te hiase ja sitten kakarista lähtien. Kato, aivan. Olin ne rattivaihteen siihen hiasia. Se poetta oli, kun näin ollaan siinä. Tosi pieni auto. Se oli maskikatu siinä saman tien sun varpaat. No, niin kato, kavereita vei katsotaan vähän kyytissä. Ne pelkäs katu sillä, silloinhan rattivaihteessa kun sekoitin sillä. Ne aina sanoi, että sun pitäisi ruveta ajan rallia. Sano näin? Joo, että sun pitäisi niinku, että rupea harrastaa jotakin. Mä ajattelin, että en mä, että sitten kun ruvetaan hiasella ajaa. Mä sanoin, että sitä saa odottaa. Sen takia se on kestänyt aivan. Niin kauan se aloitus sitten. Kuka sun kyytissä on kauiten kartturina niinku istunut? No tuota, se kun se aloitettiin niinku tätä rallitouhua, niin Holman Pertti. Joo. Ja tuota, Holman Pertillä on semmoista jatkumoa, että se Kivilahden Tomppa rakensi tuon auton. Tuon S-kortti, joo. Niin, ja se oli mun mielestä 2002 kortti ja sai jo 2001-2002 vuoden tuolla. Okei. Okay. Ja istuu sillä kyytis ja sitten tuota niin Pertin kanssa lähdettiin 2003 vuonna lähdettiin ensimmäiseen ralliin. Mentiin kuule Kiuruverelle asti. Kiuruverelle mieti. Joo. Ja siihen aikaan ei päässyt ralliin kuin 220 kuljettajaa. Mm. Ja meidän numero oli 228. Ilmoittautumisjärjestyksessä 228 oli meidän ilmoittautumisnumero. Eli meidän piti odottaa, että 8 peruu. Joo. Niin siellä peruu se 8 ja me päästiin ralliin mukaan. Ja me lähdettiin kuule sellaisella vanhalla Escortilla, mikä oli tullut tietysti johonkin autokaupassa mukaan, johonkin sierranvaihdossa, muutaman tonnin romuja. Tiedätkö, sillä lähdetään sitten maailmaa vallottamaan. Ja ei ollut kypäräpuhelimia eikä mitään, ja tiedätkö, pakoputket ja pakosarjat kaikki vuotaa, ja enemmän kuin, niin kuin tiedätkö, mikään, ja häkääkin tulee sinne autohon sisälle. Ja, mutta onneksi se veti joka ikkunavesti niin lujaa, ettei se paljon haitannut. Niin, varmaan sanotaan nyt se 700 metriä lähdöstä, 1 EK lähdöstä, niin Pertti huutaa, että nyppy keventää vasemmalle. Mä kuulin vaan, että nyppy keventää. Sinne kadoi iso pykälää sinne ja suoraan sinne hankeen. Ja tiedätkö, sitä lunta oli Pertin puolella tähän ikkunaan niin tähän, tähän asti. Joo. Ja sitten oli vain joku 4 katsojaa siinä, jotka niin sitten heijasi meidät tielle. Ei se ollut mikään paikka, se oli ihan täysin oma paikka vaan. Joo. Ei mitään, päästiin sitten tielle ja varmaan 4 minuuttia meni siinä. Ainakin 3-4 autoa meni edelleen, mutta kumminkin ajettiin sitten hyviä pätkäaikoja niin lopulle pätkille. Joo. Ajettiin hyviä pätkäaikoja ja niin muistan sen, kun tuota niin tultiin, tuota niin oli viimeinen pätkä. Viimeiselle pätkälle, kun meidän peräsi ei pitänyt olla ketään. Kato, me oltiin viimeinen lähti. Joo. Et ei se ei pitänyt tulla, kun se purku hiase vaan, joka tuli. Purkuauto. Niin mä kysyin sitten Pertiltä, kun oltiin sen viimeisen EK:n lähdöstä, mikä tuo auto meidän peräs on? Katsotaan peilistä kummankin, kun pakkasta oli paljon, katsotaan peilistä kummastakin, että Pertti sanoi, että se on nypinä. Mä kysyin, mikä on nypinä? Sano, 100. Mä ajattelin, ei kukaan sellaisella voi rallia. Sitten noustiin kummankin ylhäällä ja katsottiin niin sitä autoa. Se oli starletti, mutta kun se oli kato kaatunut, se oli pyöritellyt sen, niin se oli tiedätkö, niin kuin omena pyöriä sitten kato, ja tosi kapian näköinen, tiedätkö, se niin keula siitä. Se näytti oikein 100. Niin sen jälkeen kaikki starletit on ollut nypinöitä. Aina, teikö tämäkin, kun joku sanoo jollakin, mutta sanoin, että se on nypinä. Nypinä. Niin Pertin kanssa sitten tuota niin, siitä seuraava ralli on sitten muistaakseni oli joku iso kyrö bonusralli.
siellä yritti vähän kaasutarttua pohjaa heti ykkösekolla. Ja saatiin sinne kyllä ihan hyvä aika. Saatiin jotakin niin kuin vertailupohjaa siitä touhusta. Mm-hmm. Ja sitten tuota niin, kakkosekolla hajosi moottori. Joo. Kato, kun se oli se kaasupohja, sitten yritti jarrua vasten ja sitten päävirta ja kaikkea, se oli niin kova pommi, että joo, kyllä, se moottori. Ja no ei mitään, sitten tuota niin, tehtiin sinne koneen suurestansa sama kone ja vähän veiviä vaihdettiin ja veivit meni kieroon. Ja sitten uutta intoa syksyllä, Lammiralli 2003. Ja tiedätkö, sitä vettä tuli pikkuusen verran. Ja meidän numero taas jotakin 222 tai jotakin, tiedätkö, taas oltiin jotenkin varasijalla. Joo. F-kupin kisa. Ja tiedätkö, ykköskoppaa sen lasinpyyhki? No tällaiset, ne panee näin siinä. Ja tiedätkö, sitten varsinkin kun tulee ilmavirtaa siihen, kato, ei niillä ole suunniteltu, tiedätkö, tuohon mummon kanssa, se vertaa 160. Niin. Oikeasti, tiedätkö, niin 80, niin. Joo, niin, tiedätkö, ilmavirta nostaa lasi, on tiedätkö, ihan kuin seinä pystyisi, ilmavirta nostaa ne pyyhkiät, tiedätkö, sitä irti. Kyllä. No sitä vettä tuloa, tiedätkö, sitten enemmän kuin laki sallii. Ja taas tullaan semmoinen legendaariseen paikkaan, ja ykkösekolla heti. Joo, joo. Niin tuota, semmoinen tuota niin, Pertti huutaa, ja ei taaskaan ollut kypäräpuhelimia. Joo. Niin Pertti huutaa vain, että loivo oikia. Valta loiva oikea, että hanaa, kaasu pois, se on ihan sakia se. Joo. Se huutaa aina kaasu pois, mene, kaasu pois. No ei mitään, minä tein työtä käskettyä ja katson vaihtovaloa paloa, tiedätkö, se on varmaan 7. rinkiä silloin nelosella, että varmaan niin kuin tyyliin se 140, joo, ainakin, joo, varmaan. Niin tuota, pieni nööli siinä, siis ihan semmoinen, kato, mitä et nähnyt, kun sitä vettä satoo. Niin se keventi siitä vähän, niin kato, pikkuisen vähän takapyörä ojahan, semmoinen kyläoja, tiedätkö, että ei edes kynnys jarruttanut. Joo. Ja siihen semmoinen tämmöinen nyrkinkokoinen kivi, siellä niin kuin tavallaan maakivi tavallaan, niin kuin siellä niin kuin pillisti niin kuin sieltä ojan pohjasta. Joo. Niin siihen, kato, vanne, pikkuisen niin, että se on niin kuin kananmunan kokoinen jälki siinä vanteessa. Siitä, kato, lähti pyörimään niin, meni, kato, kaksi kertaa, tai hetkinen se heitti, joo, se meni kaksi kertaa. Katon kautta, kylien kautta. Joo. Ja sitten vielä nokkaperä, kato, pyörii, tiedätkö, niin kuin sitten. Ja se suurin piirtein tolopan kohdassa lähti, ja seuraavan tolopan kohtaan pysähtyi. Se tiedät paljonko tolopien väliin, sitten onko se nyt sitten 100 metriä. Niin, 50 metriä. Ja suurin piirtein, niin, joo. Tai 30 metriäkin voi olla kylällä. No niin, no kylällä, joo. Niin tuota, no se jäi pyörillensä se auto, ja tiedätkö, se ei ollut tuulilasia, ja kartturin puolelta oli jalkatilat revennyt, sieltä kaariputket oli pihalla ja sitten oli penkit, tieks, oli ihan, tieks, niin kuin, ne oli niin kuin teletapit, tiekkö, siellä niin kuin näin, tiekkö, päät yhdessä, katso siellä autossa ja ne lasipyykkiä panoo vieläkin, katso näin ja sitten niissä oli katso semmosia multapaakkuja, semmosia vattuja, katso, ja sitä lentää sitä ja minä pidän ratista kiinni, kuule vielä siinä näin ja mä tärisen, tiekkö, näin ja en varmaan katsottu, että ei päävirtaakaan vielä niin tajunnut takkara pois päältä, että se voisi voinut palamaan. Kyllä, kyllä. Pidän kuule siinä ja värisin kuin haavalehti. Mä kysyin Pertiltä, kävikö sun kuinka? Ei, mutta sä et tiedä Martti, kun hän tykkää, kun rytisee. Ei saa! No tiedätkö, minä ajattelin, että se pyörähti, tiedätkö, että sai kupoliin, tiedätkö, kipiä. Ja sitten, kun se pääsi kotiin sieltä ja se otti kuule kuvan mulle, niin se oli ihan violetti. Niin tämä vain kuule sanoo, että joo, tähän tykkää, kun rytisee. Hyvä on muuten hyvä pari. Hyvä pari ootta sitten niin kuin ajamahan. Joo. Joo, ja kyllä mä tota niin, kyllä Pertin kanssa on oikeasti niin kuin hyvät muistot. Joo. Sen kanssa. Pertti sanoi joskus niinkin, kun se kysyi, minkämoinen kuljettaja se Martti on. No, ykkösekot lähtee vähän huonosti käyntiin, että jos 700 metriä ykkösen lähdöstä heti vähän roikuttaa, se olisi vähän tilannetta päällä, niin sitten se on heti saa tatsin päälle. Se on aina 700 metriä, heti roikutaan. Heti kun saa kolmosen kaappiin, niin heti pitää roikkua. Sulla on nyt niin kuin, tällä hetkellä ralliautoja on 3. Tai sitten enemmän, et on varma vai? Ikävä kyllä, tuota, niin mulla on tuo Starletti. Mm-hmm. Sitten tuota, niin mulla on Alperinteen Markun vanha Starletti, tonni kolmisellainen.
Aivan. Painaa vain 760 kiloa. Okei. Sillä autolla pystyisin ajamaan sen pätkän lujempaa kuin tällä. Auto. Sitten mulla on tuo Starletti. Sitten on tietysti tämä meidän lemmikki. Yhteenkään mä en ole näistä koskaan rakastunut. Tämäkin mä varmaan jollakin vaiheessa myyn pois. Tämä on semmoinen mukava harrastaja-auto. Tämä on semmoinen retro-eskortti. Joo. Tämä on vain kaasareilla ja sitten on laahari nokalla, ei ole mitään rullahilitteitä. Silti ollaan saanut sille hyvät tehot, 236 heppaa ja 250 väännöt. Se on kyllä hyvin. Sitten ja niitä on niitä Escortin koreja ja semmosia enemmän ja vähemmän ralliautoja, on siellä varmaan kymmenkunta nytkin. Ja, no, mutta sitten se kuningasauto, mikä mulla on sen ex-Lehessaari, edesmenneen Hannu Lehessaari rakentama auto, Escortti. Se oli aikoinaan tullut maksamaan 60 000 euroa, kun se oli valmis se auto. Okei. Siinä on Alconin jarrut joka nurkas. Öhlins oli edessä ja mä oon laittanut reikerit taakse. Ja siellä on Atlaksen perä. Iso Atlas, joo. Niin, iso Atlas ja 51 välitys. Molemmo pillettilaatikko. Ja sitten kossun lohko. Eli se on tuota, niin neliveto kossun lohko pinnapulteilla. Juu. 95 männällä. Arrovin 8-limppusella akselilla, niin siellä on niin kuin se, että mistä tulee sille moottorille se kestävyyttä. Siellä on 267 heppaa ja 273 vään. Onko se 8 venttiili? On, 8 venttiili. Se on kova. Se on todella kova. Mutta mä oon sanonut myös, kun mä oon istunut kartturina ja mua on pyydetty, ja mähän saisin lähteä niin kuin, on soitettu Joensuusta ja on soitettu Oulusta ja on soitettu Tampereelta, että lähdekyyttiin. He maksaa 400-500 ralli tai kilometrirahat tai kuinka vain haluat, että tulet niinku kyyttiin. Mutta se juttu, kun mä sanoin, että siinä täytyy olla se fiilis. Nyt mä tunnen sen Hiipakajonin, mä tunnen Koskilammin veljekset, mä istun niiden kyydissä, nyt viime tekstuurirallis. Ja ei ole kukaan mua vienyt Escortilla niin lujaa kuin se vei. Ja mä oikeasti nautin. Joo. Niin siinä tarvitsee olla semmoinen fiilis. Nyt jos joku Oulussa soittaa joku Mikko Kataja mulle, että hän on kova vetomies ja hän on viimeisemmän laitteet ja lähde kyyttiin. Ja, tai yleensä isät on soittanut ja kysynyt, että, aha, että mitä maksaa ralli, lähde kyyttiin ja lähdetään kiertämään sarjaa. Mä ajattelin, että ei mun oikein kyllä kiinnosta. Saat 400 per kilpailut ja matkat päälle ja kaikki tai 500 tai kuinka vaan. Mutta ei. Mutta ei muista koskaan niin kuin sen syvemmin kertonut, miksi ei. Mutta nyt, että siihen pitää saada se fiilis. Joo, kyllä. Että nyt kun se rallikin tulee, niin se ralli valmistaudutaan, käydään siellä kaverin tykönä, on se Hiipakajoli tai Koskilammi, käydään ja jutellaan, testataan, säädetään autoa ja valmistaudutaan siihen kisaan. Se fiilis tulee sitä myöden, kun tunnetaan. Aivan. Mutta sitten jos sä lähdet tuosta joku Mikko Katajan kyyttiin tai jonkun, tiedätkö, niin ei siinä ole tavallaan, se pitää tuntea. Ja sitten sitä, että sä uskallat sanoa sille, että romuksista autoa tai jotakin muuta. Kun mä sanon aina näitä kaikkia romuksia. Ne on kaikki romuja, pari romuturaa ja tulee sitä sieltä, niin ne sitten voi sanoa, että no mitäs se hänen auto on romuksi auttaa. Vaikka ton tunta puhuu siitä. Niin, mutta kyllä. Se vaan tavallaan, että kun ei tunne sitä persoonaa. Joo, niin, kyllä se on yhteen kohtaamisia tuloa. Ja se ei väkisin sovi, jos ei sovi. Ja siinä pitää olla se fiilis. Siihen tekemiseen täytyy olla se fiilis. Kyllä. Ja mä oon sanonut sitä kilpailuuskatoa, että kun ne järjestetään aina silloin, kun on se hyvä päivä ja se fiilis. Mutta ei ne kato aina osu kato kohilleensa. Tiedätkö, että nyt oli se hyvä viikko, että antakaa vehkeet, että ryhdään syöttämään. Kyllä. Ja nyt on se viikonloppu, kun pitää antaa pölkyn juosta. Niin. Ei se kato, ei aina, kun niitä ajetaan, ennakkoon on ollut ne määrätyt ne päivät ja sä meet sinne ja töissä on ollut justiin tämä huono viikko. Ne sattuukin ja kotonakin on vähän hella savuttanut ja sitten sinä pääset mestolle ja sijaan kato kova möhinä päällä, että nyt pitäisi työntää kuin miehet ja otit itse vähän, että mitä mä teen täällä. Kyllä. Viivalla kysyt itseltä, että mitä mä teen kuule täällä. Joo. Tässähän on sorapyörät alla tässä autossa, tässä näkee nämä sorapyörät, minkä muista tämä on. Kyllä. Ja sitten tuota niin, tässä on tämä piikkipyörät alla, niin piikkipyörillä vaetaan talvella, niin piikkipyörillä on parempi pito kuin kesäpyörillä kesärenkaalla. Joo. Jos ajetaan niin kuin sama, jos ajetaan vaikka tuo pätkä nyt, mikä on tuo, niin mä väitän, että sen pystyy ajan talvella kovempaa. Joo, varmasti. Joo. Ja sitten jarrutukset kaikki ne pystyy jättämään niin kuin myöhäisemmään. Sitten se tuntuu. Niin, mutta se, että nyt kun sä katsot tänne renkaan ja täällä valossa, niin sä näet oikeasti, mitä huonoa on.
Joo. Joo, mä kyllä niitä itse asiassa vilkasin jo siinä vaiheessa, kun se tota... Tää heiluu 80-sen muorihampaat. Heiluu, joo. Mä katsoin niitä, kun sä tulit, niin mä katsoin, että oli vähän sen näköiset, että siinä on ruvennut kaatumaan nasta jo pikkuhiljaa. Ja piikishän on se, että se on se nurkka. Elikkä siinä pitää olla niinku se olokapää. Elikkä tuossa on olokapää näin, niin sen nastan olokapää on se, mikä puree. Ei tämä itse piikki, vaan tuo on se, mikä iskee siihen jäähän. Okei. Mm. Ja silloin kun se pyöristyy se, niin sen jälkeen sillä pyörällä ei tee niin sanotusti enää mitään. Tai sillä voi harrastaa, mutta ei sillä voi aina kilpaa. Ja näillä ei kilpaa voisi ajaa? Ei todellakaan. Ei minkään voista kilpaa. Vitosen paikalla ykkönen. Joo, kyllä. Sun pitää nostaa, se on niinku paksi lukko. Se on tuosta niin. Tuon. Ja sitten pakki on niinku siellä ykkönen takana. Se on myös niinku tavallaan. Tällä lähden tähän ja sitten tuosta lyöhän niin, kakkonen niin. Silmään, sitten kolmonen. Juu, mä kattoin oikein vähän sen, että mitähän helvettiä. Se on Lampolan laatikossa on niin. Se on Lampolan laatikossa on niin. Se otetaan täältä, sinne ei mennä tuonne enää. Ei, sinne ei tavallaan mennä enää sinne ykköselle. Tästä lähdetään ja vedetään yhtä poikaa tähän tuosta kakkonen. Sen jälkeen se on niinku H-vaihteet sitten. Ja täällä on vitonen. On kyllä napsuu mukavasti tuosta päältä. Ja aina on sen tuo hyvä. On. Tästä kyllä tekee. Sitten on tänne kerinnyt vielä lyömähän. Ei oo tullut sinne. Tänne mahtuu lyömähän. Sinne mahtuu lyömään, joo. Se on se putki vähän siinä keskellä, se vähän kiusaa. Kyllä. Kyllä siinä muutama vaihe, missä tulee ennen kuin varmaan oppii tuo. Kyllä. Juu. Tulee. Niin Juha, mitäs kun se tuntui niin kivalta se rallin ajaminen, se kyytisistuminen ja kaikki tuo yhteistyö tuolla, niin eikö voitaisiin jatkaa sitä vähän jossain rallissa? Niin, että minä istun kartturina ja sinä ajat. Ja multa tästä auto. Sano vain, että tykkääkö lähteä keltaisella vai orassilla? Totta kai. Totta kai. Ilman muuta. Lähdetään ajamaan. No niin, mikä ralli lyödään lukkoon? Taskuun puhelin, joo, kerkiä juttelee kaverin kanssa. Sähän paljon vuokrailet näitä vehkeitä. Mä oon nyt jonkun verran vuokraillut. Mikä tota semmoisella on sitten hintalappu? No se on niinku sanotaan näin, että se on vähän niinku kilometritaksalla tai kuinka se lasketaan. Mutta sanotaan näin, että joku pieni kyläralli, niin 2,5 tonnia. Joo. Ei niinku sitten... Siinä on polttoaineet renkaat? Ei, vaan siinä on se auto multa, että sitten se maksaa itse. Ja kyllä mä nyt voin antaa sitten, riippuu kaverista minkä mä on, niin voin antaa tietysti joku harrastarenkaat sinne alle, mikä nyt ei kuulu sorarenkaat esimerkiksi. Joo. Mutta niin kuin, ei sen enempää. Mitäs kaikkia, kun lähdetään kisoihin, niin mitä pitää olla, mitä lisenssiä? No nyt jos lähdetään sinne harrastepuolelle, että lähdetään sinne amupuolelle tai sitten Saulin puolelle, niin siellä ei varten lisenssiä ollenkaan. Joo. Eli AKK on ainoastaan sitten niinku mikä vaatii lisenssiä ja sillä samalla AKK-lisenssillä saa ajaa millä driftingiäkin. Kyllä, joo. Eli niin sanottu kansallinen lisenssi. Niin, se riittää, joo. Kyllä. No, Martti Ylisakia. Kerro nyt mitä on koomisinta, mitä on sattunut rallissa. Koomisin tapahtuma. Koomisin. No se on koomisin ja se on samalla vähän erikoisinkin ja siitä ei oikeasti oikein moni edes uskokkaan. Niin. Me oltiin tuonne niin Saaren Tomin kanssa, muistaakseni vuosi oli 2017, oltiin sen nypinällä Starledilla. Oltiin Pohjanmaan rallissa ja niin meillä rupesi, no siitä löytyy YouTubesta löytyy Tomi Saari, Martti Lähdesmäki, löytyy rallikooste siitä. Joo. Niin meillä lähti Vaihdekkeen piirti. Joho. Ja eikö Esti rupesi kytkin luistamaan jollakin edellisellä pätkällä, rupesi kytkin luistamaan. Ja no sitten lähdettiin sen seuraavalle pätkälle, se oli vielä Aihialla se pätkä, muistan sen hyvinkin. Se oli tuo... En nyt muista mikä se oli, mutta kumminkin hyvin muistan sen pätkän, niin saitu usein Pohjanmaan rallissa. Niin päästään sitä palamatkaa, lähtee keppi vielä irti.
Eli meillä oli sen kytkimeluiston, silloin rupesi kytkiluistaan sillä pätkä, ja sitten oli se seuraava pätkä, millä lähti keppi irti, ja sitten vasta huolto. Joo. Niin tuota, sitten päästään sinne tuota niin, huoltoon, niin, tuota niin Tomi sanoi, että joo, että vie keskitys loppuun, että lopetetaan. Mä olen, ei, nyt katsellaan Coca-Colaa. Aivan. Ja sanoi, että mitä meinaat? Mä olen Coca-Colaa, minä menin kiertämään, sitten kun mä kaikki siellä tunnin katsoin, menin kiertämään autoa, että ei, onko kellään Coca-Colaa, kesä kuuma. Joo, joo. No niin, sitten tuo... Kukahan se nyt sitten oli? No joku sitten antoi tuon Coca-Colaa ja oli vielä Lirin Coca-Colaa, tiedätkö? Se on oikein makiaa, tiedätkö, semmoista tekohengitettyä, sellaista niin kuin halapaa. Joo. Niin, sitten tota niin, kytkimen koppahan 8 mm reikä. Joo. Ja sitten tota niin, pissapajan, tiedätkö, tuo letku sinne suoraan. Ja pissapajassa, tiedätkö, kun lähtee irti näin, niin ne pois ja sinne Coca-Colaa ja sinne katoja auto käyntiin. Pumppaa, pumppaa, pumppaa. Ja ei mitään, Tomi pumppaa ja sanoi, tämä rupeaa pitämään tämä kytki. Joo. Vaan ei mitään, että no niin, pala lisää Coca-Colaa vaan ja pai vöihin se itses. Panaan vöihin itse, niin vaan sitten tota niin, huoltomiehet rupeaa laittamaan Coca-Colaa. Niin. Ja tota niin, minä ja mä katson kelloa ja minä vaan vöihin itse, niin katon ja rupesin olla kello käymään jo. Joo, pitää lähteä. Ja no, ei mitään, tota niin, ne juottaa se Coca-Colaa ja mä otan loppupullokadot mukaan sitten vielä. Sitä Coca-Colaa sinne autohon ja päästään, tiedätkö se EK on alakuuhun, niin minä menen täyttämään säiliö vielä uudestansa ja täydetään katon sinne ja se pumppaa sitten sinne. Lähdetään vetämään, mä ajattelin, lähden vähän varovasti vaan menemään. Siinä kytkimeen tuli pitoja. Oikeasti. Tässä on niin makiaa litkua ja hapokasta, niin kato, se paisuttaa se kytkimeen. Ei vitsi. Niin, sitten kato, vertiin se EK läpitte, se pätkä läpitte ja minä vain lykkäsin välillä, kato sitä pissavoikaa, että no niin, meillä on kytki ja meillä on Coca-Colaa. Ja kuinka se kepin kävi sitten? Ei, se keppin vaan, niin siellä on huollossa, kato sitten, niin, kun, kiinni. Niin, huoltomies sai sen kiinni, se oli vain irti sieltä. Se malja sieltä joo, maljasta, pois, joo. Niin. Okay. Onko tämä ollut sulla kauan, koska tämä on tullut sulle? Se oli kuule tuota, mitähän se oli? Se oli heinäkuun loppua. Joo, siinä on aika semmoinen koovinen tarina kyllä tässä autossa, kun, niin kuin monessa muussakin autossa, kun mulla on tullut aina vähän kauppoja, se on erikoismieskauppoja, niin tuota. Vähän erikoismieskauppaa. Niin, se oli vähän semmoinen erikoismieslautainen kauppa kyllä se, että tuota. Joo. Mulla oli semmoinen kuule tuota niin tosi vanha sumusuoja. Asunto on se. Eikö se joku semmoinen oikein rukato semmoinen 99 taisi olla vuosimallia. Semmoinen ihan puoliasiallisen näköinen, mutta ei tiedäkö se niinku oikeasti mikään karavanri ei lähde sillä niinku reissuun. Ja, joo. Ja mä sanon sitten emänälle, mulla on semmoinen kumminkin semmoinen uudehkokin asuntoauto ja niin mä sanon sitten emänälle, että nyt lähdetään tota niin Kartanikunkkuun. Joo. Se on katsottu siellä Kaanaassa, se on oikein iso semmoinen moottoriluotapahtuma, jokkistapahtuma. Ja, joo. Ja niin sitten emäntä sanoi, että miksi niin kuin sillä? Mä ajattelin, sen takia mennään sillä vanhalla autolla sinne, että mä saan sen myytyä. Tietenkin. Se sanoi, että miten sä voit sen saada myytyä siellä. Mä ajattelin, muista mun sanon, niin minä myyn sen siihen. No, minä sitten kuule pesin sitä autoa, pesin sen sisältä ja päältä ja katsastin sen ja sitten lähdetään sinne sitten viikonloppuna. Ja mennään Teiskon leirintäalueelle. Mä katson sieltä tiedätkö, komian koivun, tiedätkö, oikein iso vanha koivu ja koivulle herätty loukata siellä hienosti alalla. Minä ajan sen siihen alle näin ja veivaan siitä kuule markiisin näin tiedätkö, siihen alas. Ja levitään siihen muovimatot alle ja sitten tuota, sieltä uudemmasta asuntoautosta vaan sitten siihen tiedätkö, lepolassit siihen komiasti, lasipöytä ja rilli siihen ja se rilli vielä auki tiedätkö, ja sinne tiedätkö, pyljykset kaikki päälle ja aasupullot siinä ja sitten napsiin kato kuvat siitä näin ympärillä joka puolella. Totta kai. Ja tuota, laitoin sen nettiin, en muista mitä laitoin hintaa, mutta tuota, niin, jonkun ihan ok hintaisen linjan. Ja joo. Sitten vasepuukkiin jaon sen tieksä kilpailuryhmiin, että vaihdetaan vaihdossa kilpailuta. Joo. Ja sitten Muhokselta otettiin yhteyttä, että kävisikö tämmöinen Starletti vaihdos. Ja hetken aikaa siinä juteltiin vähän, että minkämoinen se on. Ja sitten oli kytkin, laatikko oli irti, kytkilevy oli poltettu ja asetelma. Ja se oli vähän niin kuin risiräsi. Ja sitten oli vähän semmoisen tämmöisen näköinen, oli teipit typitty ja maalit hilseily. Ja mutta ei mitään. Mä sanoin sitten emännälle, kun se tosiaan oli vuorokausi kulunut ja autokaupat oli tehty, mä ajattelin, mitäs minä sanoin. Se oli aikamoinen erikoiskauppa. Joo, kyllä. Erikoismieheltä hakee vähän piikkipyöriä täältä. Vähän pihas on kyllä sellaista, että
Tultiin vain. Hän ei mun mielestä mikään erikoista ole, mutta on niin hyvä, että tänne yksi Marteliuksen mies pitäisi pystyä hakkaamaan näille. No kyllä, kyllä. Ja jos ette te pysty, niin soittakaa mulle, niin mä tuun auttamaan teitä. Tsekkaas meidän päivitys tonne penkkien väliin. Se on vähän päivitetty, nyt on tilanne toinen sitten, jos lähdet haastaa. Onko näin? Jaha, se pullo. Se on vähän kaatunut se pullo. Takapenkiltä näkee paremmin. Katos. Ei hyvä pojat, mä sanon oikeasti teidän kanssa. On pikkuisen rajummat vehkeet. Mieti! Ottiko teidän näin luonteen? 170 heppaa navalla nyt. Oikeasti? On. 220 newtonia vääntö. 250 vai? Ei, 220. Joo, 220. Ei, 240. Joo, no niin, sitten mäkin ajattelin. Niin 240 newtonia vääntöä ja 170 heppaa navalla teho. Huh, huh. Pyörä, niin kuin napateho antaa. Tässä on pikkuisen komiimpi laite tämä. Yksi omistaja. Vaasan saaristus on ollut, niin kuin aina sanotaan, tiiäks kauppamiehet, hän sanoo Vaasan saaristus ja Sokialla papilla. Yes. 130 oh. Aittu. Siis tuo on siistis kunnossa tämä. Tämä on muuten siistis kunnossa. Joo, ne on mun, poiki, ne on mun poikien vehkeiden, on täällä vain säilys. Ja. Joo. Siinä on hieno tuo, kuule tuo Starletti. Siinä on kovattu peli tämä. Tämä on kuule 1300. Niin. Joo. Ja nyt jos me menin teitä lujaa siellä tiellä nyt sillä niin sillä yhdellä romulla, niin se ei ole mitään verrattuna vielä tähän. Okay. Me ajettiin täällä pojan kanssa pari kilpailua, kun se oli nuoris, niin tuota, parkannossa ajettiin, se oli mun mielestä SM Sprintti, niin tuossa on legendaariset numerot, 0.03. Niin tulin kakkoseksi ja hävisin 0.03. Se oli tiukalla. Se oli tiukalla. Jos se mittaa, niin se on varmaan tuommoinen hevosen turvan mitta, niin kuin ainoastaan. Sitä on vähän kyseenalaista, kenellä on niin tarkkaa kelloakaan. No se pisti ensimmäisenä silmähän, kun jo pelkästään sen, kun mä ajoin tänne pihaan, niin pisti tällainen välikoppa täältä silmään. Mä katsoin heti, että on tällainen punainen kanssa ollut perhaa. Siinä on oikein hyvä tarina kanssa siitä kaupasta. Niin kuin. No sitten tuota otettiin yhteyttä, kuule tuota Toholammilta sitten mulle, että olisi tämmöinen eskortti, tämmöinen turpotettu eskortti. No niin. Ja että kiinnostaako sellainen, että vähän on niinku vaiheessa. Mä ajattelin, että kyllä se kiinnostaa, että ei mitään, että tota niin, mitä se auto maksaa. Ja... Joo. No se sanoi sitten vähän sitä pyyntihintaa, ja se pyyntihinta oli niinku viimeisemmälle kohdallensa. Okei. Okay. Ja autossa oli noin joku 360 heppainen moottori. Joo. Taunuksen moottori vai. Ja mä sitten kysyin, että kävisikö mitään niinku vaihdos. Että mä ostan sen pojalle, ja mä lupaan, että se ei lähde täällä talossa mihinkään. Että mä ostan sen pojalle, mä yllätän sen sinne. Niin se sanoi, että no joo, että onko sulla mitään pakettiautoa? Mä hetken mietin ja mä sanoin, että joo, kyllä mulla varmahan voisi ollakin. Ja sitten tota niin, paikalliselta pizzanpaistajalta kävin kuule ostamassa tota niin, transporterin sellaisen. Joo. Se oli semmoinen, tiedätkö, tota niin, se oli tehty matkailuautoksi. Niin kato, mä en ole mihinään autossa nähnyt semmoista sänkyä, kun mäkin olen tehnyt muutaman lisäpenkkiä ja systeemejä. Näin, niin, se oli ilmapatia. Se oli sänky, mutta se oli saatu sillä leimattua. Joo, okei, se toimi sänkynä. Oli siellä pieni komperokin sitten, mitä se sai. No minä kuule, se ei sitten kuule putsasin ja kuule fiksasin ja fiksasin kuule ja tota niin, ei mitään, vähän rahaa joukkoon ja lähdin tuonne noin sinne Toholammille. Mitä mä annoin kuule siitä autosta, mä en nyt muista, annoin muista 1800 kuule siitä Porterista. Joo. Ja sitten meni kuule sinne ja tuota niin, annoinko mä sille kuule tuota, mitähän se nyt kuule pyysi multa, kun ei se pyytänytkään edes minä, se pyysi varmaan 3000 väliä. Ja. Joo. Ja sitten mä sanoin, että ei millään, että tuota niin, saat 2000. Joo. Ja sanoin, että ei Martti, eihän pysty niinku millään tekemään. Ja sitten se otti hyllyn alla näin, että mikä se täällä on, ja nosti siihen kossun kanne. Ja kysyi, onko se nyt 2500. Sanoin heti, se on siinä. Ilmeisesti tykkäsi. Kyllä, varmasti. Kyllä, totta kai poika tykkäsi. Mutta se, että mä annoin sen sille ja se on tosi paljon ollut niin kuin mulla kaikissa hommissa niin, mukana. Totta kai. Mutta se oli hieno lahja, että varmaan ikänsä muistaa. No totta kai muistaa. Mä toin kato itse noita vanteita maahan. Joo. Itse toi vanteita maahan ja suoraan Kiinasta. Suoraan kuule sieltä.
niin tuota, mä sitten pyysin kadon niinku kolminkertaiset lakat niihin, että minkä takia? Älä! Joo, että minkä takia kolminkertaiset lakat? Mä ajattelin, sen takia, että meillä on suolakurat, mitkä syö, että... Joo. Niin sanoin, että eihän sitä kesällä ole. Mä ajattelin, että se kesällä on, se kesä on niin lyhyt, että siellä tiellä on sitä suolaa vielä. On, on. 2007 vuonna, niin mulla oli liikevaihto 2,7 miljoonaa euroa. Joo. Ja myin 10 konttia vanteita, 10 000 vannetta, 28 000 rengasta. Se on 28 konttia. Joo, se on jonkun verran niin, kamaa. Että oli ihan niin kuin oli. Suomen suurimpia yksityisiä rengasliikkeitä. Okei, okay, joo. Mm. Mutta toin maahan itse tavaraa ja sillä ja myin suoraan perinteis kuluttajalle sillä hintaan. Joo, joo. Kauppa kävi hyvin. Niin, kävi varmasti. Mm. Joo, mä muistan, että se oli aina oli porukka. Mm. Ja se tehtiin, ja sesonki oli kova silloin. Mm. Mä oon käynyt joskus sielläkin, kun sulla oli Aronkylästä, kun sulla oli Kaarihalle. Joo, joo, sieltä se alkas kaikki. Joo. Sieltä niin mä aloitin silloin. Joo. Totta. Mutta ei se mitään, se oli sitä aikaa ja nyt kyllä on tämä ja kyllä se on eletty ja niin on. Jotain olisi pitänyt tehdä silloin jo toisin. Olisi pitänyt vähän ennemmin reagoida siihen, että lähtee myynti laskemaan. Ja... Joo, aivan. Joo. Niin. Mikä kuule tämä on? Heti tuli vastaan tässä saman tien. Ei hyvänen aika, se on pudonnut lattialle. Tiedätkö mikä se on? Mä verholta näyttää, se mutta... Se on kuule tuota, kaiken varalta mulla aina mukana. Levitäpäs sitä vähän, se on pikkuisen vähän komiimpaa kangasta. On muuten komiaa kangasta. Tiedätkö kato, kun mä pidän itseäni vähän niin kauppamiehenä. Niin, kyllä. Isä vainaa Lähärismäen Pekka oli kauppias. Joo. Paappa Lähärismäen Heikki, niin sekin oli osuuskauppias, piti Myllymäellä osuuskauppaa. Joo. Niin tuota... Kato, kun pohjalainen kulttuuri on sellainen, että jos me joku menee puihin, niin tää on siltä varalta mulla mukana, että jos joku menee mun kanssa puihin, niin minä annan sen hamekankaan. Tämä hamekankaan. Ja tiedäksä, kun mä otan tämän hamekankaan, mietin nyt, ajattelis joku menee vaikka rallikaverista, menis mun kanssa puihin. Niin. Niin. Mä katson yleensä aina semmoisen paikan sitten, tiedätkö, se on vähän niin kuin porukkaa. Joo, totta kai. Niin mä otan tiedätkö tämän kankahan näin ja kuljen tiedätkö sen varikkoalueen läpi. Ja sitten tiedätkö siinä vaikka 30 metriä ennemmin, niin mulla on vähän semmoinen kantava ääni. Niin joo. Huurata. Täten hamekneuvos luovuttaa tämän hamekankaan oikeutelut käyttäjälle. Sitten me ei kato verran sen ympäri totta kiinni. Totta kai. Niin kyllä kuule muistaa, ettei puihin kantaa. Kyllä muistaa. Muistaa. Oi saakeli, tämä on hieno. Mikä kuule? Skankke. Niin, kun mulla on semmonen lempinimi, kun rakkahalla lapsella on monta nimiä, niin ne on joskus mun ristinyt Martin Skankke. Kato, Martin nimestä tulee se. Ja nyt tuo sitten helmikuun 13. päivänä täytyy 50, niin lapset teetti sen mulle. Ja se on Skankke 50 vuotta ja kuka tulee toiseksi. Niin, kyllä. Ja sitten käännä toisinpäin. No. Ja mun ei kelepaa kuin Taunus maamoottorilla. Ei, ei mitään muotimoottoreita. On komia paita. Ja on pyörää. Ei, mä ajattelin, että jos rupeatte niinku vähän haastamaan mua niinku vähän enemmän tästä touhusta, niin mulla on sitten tuolla vähän parimmat pyörät. Ja sitten ei aita millään Starletilla, vaan sitten aita jo Escortilla. Aivan. Kauaksi. Joo. Harmi kuin hiasa ei tehdä näin pitkänä. Joo, hiasen mullakin olisi, kun saisi pitkään hiasen. Kato, mä oon hiasemies henkeä vereen. Meidän edellinen erikoismies sanoi, että hiasa pitää myös sukupuolitaudut kaukana. Niin joo, se niin sanoo. Mulla. Pitääkö se paikkansa? Se varmaan pitää. Millä mä tätä trukkia ajan pois? Minä mä oon näitä ajettu saatana ennenkin. Oi, oi, oi. Joo. Vittu voidaan ottaa valmiiksi, jos saatana. Kuulti niin hyvältä se armeijan juttu. Vai sano Pasi oikeesti. Joo, sano. Tarvitaan kysypä armeijasta. Tiedätkö sä kun tuota niin? Mä kerron. Mutta aloitellaan tää juttu nyt niin, että sä kysyt nyt, että saadaan tää juttu, saadaan tää juttu oikeesti lähtemään. Niin. No kerroppa kuule, Martti, armeijasta. Minä sä Martti armeijan kävit? Mä olin kuule tota niin Niinisalossa.
No rupeepas kertomaan sitten, älä panttaa. Älä panttaa, kerro ihmeessä. No kato, kun tuota, ensimmäisessä kutsunnossa mä sain 3 vuotta lykkäystä. Joo. Ja se kysyy sitten, tota, niin, tai mä olin siellä kutsunnossa, niin se kysyi, onko se niin perusterve mies ja kaikki. Mä no ei mulla mitään, että nuo jalat vähän lähtee irti ja olkapäät. Joo. Se kysyi, niin kuin, mitenkä irti. No sitten mä näytin sille näin, että tuosta lonkkali vähän muljahtaa näin. Sano heti, että 3 vuotta lykkäystä. Mä olen, että minkä takia? Että mä haluan mennä sinne armeijaan. Kaikki kaverikin on siellä, että mä haluan mennä niin, sinne. Niin, totta kai. Niin. Kyllä. Että mä en sitten mitään punaisia paperia ota. Sano, joo. Ei, katsotaan 3 vuoden päästä. Ei mitään, 3 vuotta meni ja sitten tuota niin uudestansa 3 vuoden päästä taas kutsuntoihin. Joo. Niin, se 3 vuotta sitten kului ja sitten tuota niin pääsin sinne armeijaan. Kato, tiedätkö, että mulla oli vain se lykkäys ja tuli sitten tuota niin kutsutte kaikki saapua sinne. Ja, joo. Ja ei mitään, minä menin sinne ja tuota niin, tai siinä kävi vähän semmoinen juttu, että kun mä, mulla oli silloin vähän niin kuin jalat oikeasti vähän, melkein niin kuin oikeasti kipiät. Ja, joo. Ja mulla oli kepit sittenkin ja niin mä soitin sitten, olin kotona ja soitin, tuota, ne kaveri oli tietysti siinä vähän paikalla, autotallin lattialla siinä sitten oltiin ja mä soitin sinne armeijan ja mä ajattelin, joo, että Lähdesmäen Martti täällä terve. Tai mä aloitin sen jotenkin, että jotta, alokas Lähdesmäki täällä terve. Joo. Että niin, mulla on kutsu saapua maanantaina palvelukseen, että tuota niin, mä aloitin vaan ilmoittaa sellaisen asian, että mulla on nyt kepit. Että mä en sitten kävele sitä 800 metrin matkaa, mikä on, onko sulla niin sellaista. Mm. Niin siellä, sieltä parkkipaikalta sinne esikuntakomppaniin, että sinne katsot 800 metriä. Tämä mä en sitten kävele sitä matkaa. No, tuota niin, kuinka sitten ajattelit? Mä ajattelin, mulla on hiase ja se rekkari oli joku VKY ja mä tuun sillä. Niin. Mä tuun sillä ja mä tuun siihen portille, että aukasta mulle portin ja mä ajan sinne perille asti. Tietysti. Niin se sanoi, että ei kuule, sellainen ei onnistu. Mä sanoin, niin, annapa sitten pikkuisen paremmalle kaverille se puhelin. Siis niin kuin, mitä tarkoitat? Mä ajattelin niin, että anna kenraalille. Joo. Kenraalille. No eikä se voi antaa kenraalille. Mutta mulla piti pokkaa. Totta kai piti, joo. Joo, ei anna kenraalille. Ja no sitten tuota niin. Se sanoi, että ei. Tää, nyt on tuota niin, nyt on kuule semmoinen tilanne, että se varmaan katsoi, että tämä kaveri on vähän niin kuin joku. Vähän joku pimpo tai jollakin tavalla. Juu. Niin. Ei mitään, minä menen sinne kuulee ja mä menen sitten sinne portille. Ja siinä tapahtui joku virhe, että mulle tuli Seinäjoen sotilaspiiristä ja Vaasan sotilaspiiristä. Tuli kummastakin tuli kutsunnat. Niin kuin saapumisilmoitus. Okei. Ja mulla oli kummankin kadonne kortit, semmoiset pienet. Joo. Ja menin siihen portille sitten, kato, ajan siihen, tiedätkö sä, hiasella. Ja joo. Sitten kato, ajan, no se oli oikeasti vähän niin kuin miehekäs hias, kato. Nelivetoin lattivaihdit katoin. Oli varmasti. Niin. Mä ajan siihen katsoin siihen näin sinne ja sitten kattoon sinne, katsoin sinne, niin sinne. Se on naispoliisi siellä. Se kattoo mun päälle, niin mä katsoin sen päälle. Painan, tiedätkö sä kaasua, siinä joku 68 heppaa, tiedätkö sä hias. Niin, se rikko sitten, se vaan kattoo, mikähän tämä on, niin mä vinkkasin sitä näin. Joo. Se tulee sinne, mä vein vaan lasin auki. Mä sanoin, että tota niin, että auko se on tuo portti. Sano, ei hän voi sitä aukosta. Mä että mulla on lupa. Joo. Että katsopas, siellä lukee mun nimistä. Alokas Lähdesmäki, että varmahan lukoo, että mä tuun hiasella tänne. Ja näetkö mulla on kepit tässä, mä en voi näiden kanssa niin, kävellä. Niin kyllä. Niin se sanoi mulle, että niin, ei, että onko sulla saapumisilmoitus. Mä sanoin, kumman kun sä haluat. Sano, kuka se toinen? Mä sanoin, joku minä, mutta minä on pikkusen parempi kaveri. Mulla on niitä kaksi. Joo. Se likka vähän ajatteli, että ei, että tota, niin, tehdään semmoinen tilanne, että ajat tota, niin, tuohon parkkipaikalle, niin VK-taksi tulee hakemaan sut. Aha. No, minä menen siis sinne parkkipaikalle ja katson, tiedätkö, ajan sinne hiasen komiasti, niin sitten tulee, kato, se HJ-60 tuloo siihen näin. No, siinä takana sitten, kato, 2 sotilasta sitten siihen. Niin mä vinkkaan sitten niin kun, näin sinne pojalle sitten, tiedätkö, sitten tänne näin. Jos se vähän katsoo toisensa päältä, mikä tämä on, se tulee sitten, niin mä annan sille, kato, siviilikassi. Tämä on tämä. No sitten se toinen, kato, se meni siellä sinne autoon, mä tuussakin sieltä, niin ei siinä aikaa ollut keskuslukitossa, mä annan sille avaaminen.
kiire ovet lukkoon. No, tiedätkö, ne varmaan katsoivat, mikä tämä niinku oikeasti on. Kierrä niin. Ovet lukkoon. Sitten mä enten keppien kanssa menin sinne hoijia 60-piseen. Mm. Ja sitten tuota niin, kun ne tulee sinne autoon, niin mä polttelen. Okei. Okay. Mulla on Nortti palo, joka sitten sinne. Niin sano, että täällä ei saa polttaa. Mä ajattelin, niin, sen takia, kun te luulette oikeasti, että joku ryssä näköö nyt tämän liekin täältä näin. Te oikeasti ajattelette niin, että joku ryssä näköö tämän näin. Että, ja sitten mä sanoin, että kuinka monta kaveria on sun palvelusaikana haettu täältä varikolta? Sano, ei yhtäkään, vaan minä on pikkusen parempi kaveri, minä saan polttaa. Sano! Sitten ajoin siitä näin. Ja sitten mä sanoin, että mä voin pitää sitä vähän niin kuin täällä sisällettiin näyttää tulipään. Niin kyllä. Ei meitä ammuta. Joo. Että ootan oikeesti, tää ajattelet, että teet ammutaan. Me rammutaan tässä nyt, kun tää palaa tää tulipää täällä. Että kyllä mä täällä ennemminkin ollut. Ja, aivan. No, sitten tuota niin, se matka jatkuu siitä, että ei mitään kiirettä, että mä kerkiän vetämään tämän tupakin ihan rauhassa. Tietenkin. Niin, että ihan vain se, ei mitään, mennään sinne perille. Ja minä kävelen te keppien kanssa sinne kämpään. Keppien kanssa. Niin. Sitten siinä kato kirjoitahan, tiedätkö sisään tulee, sitten siinä ja ei mitään sinne. Ja tuota niin, niin Alikessu tulee sitten tuota niin, sinne mun kanssa, koordinaan se, kato se, hakee niitä varusteet sinne jonohon, joo. Niin se pussilakana, niin se kantaa sen mun pussilakanan, kun se oli täynnä, tiedätkö sitä rojua. Joo. Ja sitten kun tullaan sinne kämppähän, niin sitten mä sanon, no niin, että Alikessu voi näyttääkin mun kaapilla sitten, että kuinka se tehdään. Että mä en niin kuin oikein siinä pysty kauvaa seisomaan siinä paikallani. Se teki sen! Vähän tosta noin sivumaan. Vähän. Laita vähän pikkusen paremmin linjaa. Vähän pikkusen paremmin. Joo! Sitten tulee aamu. Tulee niin. Aamu. Pitäis aamupalalle mennä. Ei niin. Jumala. Niin. Et voi! Niin. Sitten, että no nyt lähdetään aamupalalle, niin mä sitten, että niinku, nämä aamutoimet on kyllä niinku tässä nyt ollut niinku tosi raskaat, että mä liukahan lattialla, piti jännittää tuon jalkoja niin lujaa, että eikö niinku millään, kun mä tiedän, kun mä oon ennemminkin ollut, se on 400 metriä matkaa tässä sinne, että tuota niin, mulle viimetteeksikin tuotiin siellä termarilla niinku ne puurot ja systeemit, niin voisiko niinku millään tuoda, niin se sama Alikessu, arvaa, se joutui nöyrtymään ja se tuo mulle sinne, termarilla tuo kuule kaikki ja minä olen siellä perällä kuule ikkunan paikalla kuule siellä ja päästin kuule termarista puurot ja kaikki. Joo. Ei jumalauta. Ei mitään, sitten tulee. Tiedätkö, ne haluaa niitä kaikkia marssia ja niitä, tiedätkö, nyt niitä asentoja ja juttuja, niin minä istun siinä portahilla, kun ne, mä ajattelin, kyllä mä nuotiedän nämä alakeskurssit, jo. Kyllä mä nuotiedän, minä istun siinä portahilla, mun alakeskurssit. No siitähän se lähtee. Joo, siellä rivissä kyllä. On ne ja se on siinä pokkaavat siinä. Mä ajattelin, kyllä mä nuo jutut tiedän. Joo, kyllä. Niin, mutta millä mä näille keppien kanssa sen tuun sekaamaan. Niin. Että se menee se komia rivi pilalle. Tietenkin. Niin. No, on hiljaa nyt. Sitten tuli kato se, että mä istun sinne portailla ja kaverit tietää, että mä vastaan puhelimessa, jos puhelin soi. Mulla oli tietysti semmonen Ericsson, tietysti siihen aikaan oli semmonen, millä oli ankara se anteeni. Semmoinen veivattava antenni. Mä nostan antennin pystyyn. Ja... Terve, kaveri! Mä pikkusen kuule kattoo ne äijät siinä, että mikä tämä mies on. Vastaa puhelimeen. Niin se tulee sanomaan sitten mulle se kessu siinä, että et sä täällä voi puhua. Mä aina, kuule, kaveri, kuinka monta alokasta on sun palvelusaikana istunut portahilla, kun muut ottaa asentoa tuossa? Ei yhtäkään. Minä olen pikkusen parempi kaveri, mulla saa olla puhelin. Koko ajan mä toistin sitä, että mä olen parempi kaveri. Oi joo. Ei. Niin.
Niin ei, niin sitten tuota niin... Sitten kadon, ne vähän yritti mua kävelyttää siellä, että ottaa mulla tuli jalat kipiäksi ja se meni sitten maanantaipäivä, eikö se maanantaiehtoo siinä, kun se nousi saavuttiin ja tiistai siinä sitten vähän portahille istuessa ja kaikessa muussa vähän mukana ja... Ja keskiviikko aamulla sitten oli, kun oli jalat niin lujaa kipiä, kato, että ei meinaa päästä kato sängystä ylhäälle, ei millään. Ei tietenkään. Niin, niin sitten se tulee se alikessu taas sitten kato herättämään aamulla, niin mä sanoin, että älä viitti kuule huutaa täällä, että mä en ole koko yönä saanut nukuttua. Että voiko olla vähän hiljempaa? Niin, kyllä, kyllä. Niin, niin. No mitä, sitten se vähän siinä kaikki muut, se vähän sipajaa ja se laittaa muut sitten tuota niin, siitä tiedätkö niin sinne aamutoimille ja kaikki joo. Systeemit. Ja... Sitten kun, se oli paino, kun muut oli siellä pesulla, niin se tuli kysymään multa, että mikä sun vointi on? Mä olin, että nyt on niin huono juttu, että voisiko tirata tuota tuon... Mikä se olikaan se sairastaksi tai mikä se oli se, mikä sen nimi oli, oliko se VK-taksi vai mikä? Niin, niin. No se oli kumminkin transporteri, minä tuli sitten semmoinen, tiedätkö tuupparimoottori. Joo. Niin sellaisella tuli, tiedätkö sitten ja... Niin baarilla, tiedätkö niin kuin Uuno Turhapuroon, ne tuli hakemaan mut sieltä ja mä makasin siinä niin siinä baarilla ja sitten sinne sairaalahan. Joo. Siinä se oli siinä, siinä on 200 metriä matkaa. Juu. Eikö se on keskellä. On. Sitten kun mä olin siellä. Menin sinne huoneeseen, niin siellä oikeasti sitten vähän joku semmoinen kaveri, että sillä vähän niin kuin meni pikkusen lujempaa. Okei, okay. Joo. Ja niin se oli se käytävä semmoinen varmaan, olisiko ollut parikymmentä metriä pitkä. Mm-hmm. Siellä päässä oli toisessa kerroksessa, siellä päässä oli tuo parvike. Niin joo. Siellä sai poltella. Niin mä menin sinne kautta polttelemaan, se jätkä tulee sinne. Anna yksi tupakki. No mä annan sille tupakin, niin se vetää sinne. Tiedätkö ihan tulipää, tiedätkö sä 3 senttiä pitkällä, mutta vetää sen pois näin. Ja semmoinen hullu katse kato päällä. Joo. Sitten se ottaa yhtäkkiä sen harjavarren siitä näin. Niin? Ja harjavarren ottaa sitten, vetää sen jalkojen väliin, sen harjavarren tähän näin. Ja tekee näin, on. Ei. Joo, arvaa, mulla piti pokka, mä ajattelin, tämä on joku hullu. Tämä, että se lyö mua. Joo. Se juoksoo sinne käytävän toiseen päähän, ovi auki, ja tekee siihen toisen päähän, tiedätkö, hän, ja lähtee juoksemaan. Niin mä silloin joku hoitaa ja sitten mä oon tottakaa tuo näin kiinni tuo. Se hyppää varmasti alhaalta täältä. Ottakaa! Ne otti sen kiinni! Niin mä sanoin, että niin, mä en sitten yhtäkään yötä nuku tuon kaverin kanssa tuolla kämpässä. Tietenkään. Niin. No, sitten tulee se lääkärin aika. Tulee se lääkärin aika ja... Niin tuota, se lääkäri kysyy tota, niin siinä mulle, että, tota, niin, että, jaa, että mikäs tota, niin sä oot nyt, tää on 3. kerta, kun sä oot täällä. Mä oot, joo. Ja sanoo, että niin tuota, ja ikääkin nyt niin kuin rupeaa olemaan, mä oot, no ikä on 25. Joo. Ja kato, kun aina 3 vuotta kato lykkäystä, niin sehän tuli kato väkisin, sitten tuli kato, esti vuosi, ei 3 vuotta, sitten oli välillä oli vuosikin, niin joo. Oli 25 vai 26 sitten, kun mä olin lopuksi. Joo. Niin, niin. Sitten se kysyy multa, että mikä sua vaivaa? No sitten mä näytin, tiedätkö taas tämän lonkan näin. Mm-hmm. Kysyy, mikä sun jalos on? Mä oon, että ne on vain kulunut. Että sä oot, no kuinka sä pärjät nyt? Mä oon, että ihan hyvin, kun ei vain niin kävele pitkiä lenkkiä. Joo. Sano, miksi sä oot tullut armeijaan? Mä oon, siksi, kun mä haluan. Että kyllä, te voitte laittaa mun johonkin kirjurin tehtäviin tai johonkin pienempiin hommiin. Ja sitten auto etu. Ei. Ja eikä pitää, tiedätkö, se lääkäri rupesi nauramaan. Sanoi, ei täällä ole kellään autoetua. Ei täällä ole kellään autoetua. Niin mä ajattelin, että mun pitää saada autoetu. Että vaikka joku pienikin vain, joku pieni viiattikin, niin mä pääsin sillä liikkumaan täällä näin. Ja mä altaan semmoiseksi niin huomaamattoman väriseksi maastoväriin. Pannaan vihriä ja mustaa vähän siihen, niin ei eroutu kato sillä tavalla, että pakoille ei pääse. Tietenkään. Perhana. No, sitten tota, niin se lääkäri sanoi mulle, että tota, niin, puhelin soisti taas. Mä taas vastasin puhelimeen, terve kaveri. Ja tiedätkö, se soitteli mulle jatkuvasti, kun tiesi, että mä vastaan puhelimeen. Joo, joo. Niin tuota, taas nostin kato sen anteenin kato pystyyn näin. Niin, niin. Se sanoi, että voisitko nyt alukas lähdesmäkin sulkea sen puhelimeen. Mä ajattelin, ei mitään Harri, että soitetaan vähän myöhemmin, että täällä on nyt jotakin asiaa, että lääkäri vetäisi vähän kesken tässä nämä hommat. Että niin tuota, niin sitten sanoo mulle, että
Että mikä puhelin sulla niinku on? Niin. Mä oon kuullut, tää on tämmönen erikoispuhelin. Tässä on tämmönen veivattava radio. Ja tällä otetaan pakoihin yhteyttä, venäläisiin pakoihin yhteyttä. Se pikkuisen kattoon päälle. Sovitaanko alokas Lähdesmäki semmonen juttu, että että laitat sen puhelimen nyt pois. Ja mä laitoin sen puhelimen pois. Ja se kysyi sitten, että onko sulla niinku mitään toiveita parantua niinku tästä? Mä oon joo, että kyllä mä oon urheilija, on niinku mun lempi. Niinku, mä haluaisin tehdä urheiluhommia, että aitajuoksua tai tällaista niinku, tai jotakin maratonia, että kyllä mä niinku joskus vielä, että, mutta nuo lonkat, nyt vain niinku pitäisi vähän saada kuntoon. Joo. No mikä siinä on niinku todennäköisyys? Mä oon ottanut tekonivelet. Mm-hmm. Mutta tekonivelet taas sitten on hyvin pieni todennäköisyys, että koskaan edes juoksee. Niin. Joo. Sovitahan kuule, alokas Lähdesmäki, semmonen juttu, että vaikka rupiat juoksemaan 100 metrin aitoja, niin Suomen armeija ei sua kaipaa. Eikä sen koomio tarvinnut mennä. Eikä. Ei varmasti. Se oli Lähdesmäen Martti. Martin kanssa kun höpötyksille lähtee, niin sieltä ei juttu ihan heti lopu kesken, mutta ikävä kyllä nämä jaksot aina täytyy johonkin päättää. Kommentoikaa, oliko Martti erikoismies. Seuraavassa jaksossa puidaan erikoismieskisan. Jälkipyykit, vähän Fabian historiaa ja tulevaisuutta. Mitä erikoisfirma teki Fabialle ennen kisoja? Kiitos kun katsoitte jakson. Tilatkaa kanava, tykätkää, kommentoikaa. Tyyli on vapaa, mutta pakollinen. Kiitos.